Me voidaan tämän pätkiä pistää. Kiitos Jukka. No niin, sitten meidän virallinen ohjelma alkoi nyt vasta. Demonstroidaan tätä EDF-ohjelman peruskäyttöä. Kirjautumista, joka ensikertaisena tehdään sitten ihan omilla ehdoilla. Ja sitten on jo muista, josta korostettiin, että käytetään mielellään Google sähköposteja, koska sitten saadaan lisäpalveluja käyttöön. Kun kirjautuminen on niin sitten päästään luomaan oma ensimmäinen paneeli ja se on matalan kynnyksen luomistapahtuma. Vasemmalla on palkki, annetaan nimi. Siinä on sen seliteosa, jota kannattaa käyttää lyhyesti. Se auttaa sitten niitä, jotka tulee näin joskus paneelista ja ne tunnistamaan, mistä on kysymys. Ja tämä yllättäen tämmöinen nimi on ennestään jo, jos 2015 versio on ollut varaamaton, niin saatiin paneeli, jossa on kolme palkkia, kolme toiminta-aluetta, josta tärkein on keskellä kyselyt, johon sitten rakennetaan yksittäin useampia kyselyitä. Oikealla laitetaan tiedotteita, informoidaan. Jotkut ei käytä sitä ollenkaan, vasemmalla voidaan ladata sitten taustamateriaalia. Siellä nimenomaan on se palvelu, että voidaan Googlen Drivesta tuoda asiakirjoja suoraan. Nyt lyhyt demonstraatio, niin keskitytään tähän kyselyn rakentamiseen, joka on tietysti se ensimmäinen ja tärkein asia. Jätetään muut ominaisuudet piiloon. Voidaan palata niihin päivän lopuksi, jos meillä jää aikaa. Kyselyn luominen on samanlainen kuin tämä paneelinkin luominen. Että tällä nyt ei tarvitse tästä numerosta välittää, koska tämä on paneeli, jossa ei ole jotain kyselyä, niin sitten ei ole niin herkkää tämän nimen muotoilulla. Ja tässäkin taas selite, johon voi laittaa tekstiä, kuvaa, videota myöskin mukaan. Oletusarvoisesti tämä on työstötila, tarkoittaa sitä, että tähän ei kukaan pääse vastaamaan. Ja jos joku paneelista tänne kutsutaan, niin se ei näe tätä kyselyä edes, jos on työstötilassa. Sama koskee, jos se on suljettu, joka on tietysti niin kuin sen evoluutioketjun loppupäässä. Laitan systemaattisesti annetaan aktiiviseksi jo tässä vaiheessa, ettei se unohdu. Ja sitten ongelmia. Se on aktiivinen ja näkyy ulos, vaikka siellä ei ole vielä yhtään kysymystä. Mutta ei täällä paneelissakaan ole ketään, ei tänne kukaan pääse, jos ei tuota kutsuta. Oletusarvo nimittäin on, jos otetaan tuo hallinnointi, joka on se, joka jokaisella managerilla on aina käytettävissään. Siellä on tämä paneelin perustiedot ja oletusarvo on, että on suljettu. Sinne siis pääsee vain, jos kutsutaan ja hyväksytään. Sitten on suunnitteluvaiheessa. Tämän pitää olla käynnissä, kun täällä rupeaa tapahtumaan jotain. Toinen paikka, missä täytyy muuttaa näitä perusmäärityksiä. Täällä voi sitten muuttaa nimeä ja tätä selitetekstiä kehitellä. Tämä nimenvuotto vaikuttaa kyllä koko tämän paneelin osoitteeseen, koska se tulee sinne urlaketjuun tuonne loppuun ylös. Jos muuttaa nimeä, niin sitten paneelin nimellä kutsutut eivät pääse tietysti enää sisään. Siinä on siis vaikutukset. Uusi ominaisuus täällä on se, että tämä paneelityyppi voi olla anonyymi, jolloin päästään sitten QR-koodilla suoraan anonyymisesti sisään ilman mitään välityksiä. Se on tarkoitettu tämmöisiin tapahtumiin, seminaariin ja muihin. Ja sitten paljon käytetty vaihto on se, että paneeli on avoin, jolloin se näkyy siellä EDELFin oikealla sivustalla olevassa aakkostetussa listauksessa. Sinne siis voi kirjautua kuka tahansa, mutta managerit, josta aina tietää tai näkee, ketä sinne kirjautuu, joskin poistaa. Jos. Monet pitää avoimena sen takia, että se on helpompi ja voi ohjata, että voitte itse kirjautua milloin haluatte. Se on täysin kontrolloitu siellä toisessa päässä, ei niihin mitkään agentit ja robotit on vielä toistaiseksi käynyt katsomassa. Nämä on siis perusasetuksia, joista nyt tärkeäksi asiaksi tuli myös se, että tämä hallinnointi on toiminto, joka on vain managerilla käytössä, joka mahdollistaa erilaiset operaatiot, joiden päävalikko näkyy tässä päällä. Täällä on kaikki ne ketjun jatkopäässä olevat toiminnot, myöskin käyttäjien määrittely, kutsuminen, raporttietiminen, analyysit ja live-katselu, joka liittyy tähän tapahtumakohtaiseen prosessiin. Palataan tänne
etusivulle, jossa on, jossa se tärkein asia on tämä kysely, jossa ei ole vielä yhtään kysymystä. Lähdetään sitä jalostamaan ja tärkeää on tunnistaa, että siinä on 4 kuvaketta tässä kyselynimen vieressä. Ensimmäinen on se, että mikä tahansa kysely voidaan piilottaa tai ottaa näkymiin. Se on siis jommaskummassa tilassa. Ja ei ole harvinaista, että tehdään näitä kyselyitä useampia, niitä eri vaiheissa aktivoidaan. Tai sitten tehdään ihan tämmöisiä backup-kyselyjä. Ja tehdään yksi kysely ja tehdään varmuuden vuoksi siitä identiteetin kopio, joka on tämä seuraava kohta, kopion tekeminen siitä kyselystä. Se kysely voi kopioida 2 tavalla, joko niin, että siinä oleva data tulee mukaan, tai sitten ilman dataa, tulee vaan se kyselyformaatti. Se voidaan kopioida tähän samaan paneeliin, tai sitten mihin tahansa paneeliin, jossa itse on manageri. Jos mä tässä lähden nyt kopioimaan tämän kysymyksettömän kyselyn, niin siinä tulee, kuvitellaan, että mä haluaisin sitten tehdä jo valmiin kyselyn. Jos olisi dataakin lähettää eteenpäin, niin se näyttää kaikki mun paneelit, missä mä olen managerina. Mä valitsen sieltä sen, mihin mä lähetän sen, ja se on siellä, jolloin se pääsee siellä jatkamaan. Tällä tavalla te pääsette ottaa vauhtia myöskin toisten kyselyistä. Se on kiinnostavia mallinnuksia, hyvin huolellisesti tehty työ, niin sitten pääsee vaan muokkaamaan sitä tehtyä. Siis voi jonkun toisen tekemään? Toisen. Paljon tehdään, kun me tehdään näitä ja näytetään toista täyttää, että onko mahdollista, että mä voisin. Se on just sellaista, mitä mä haluaisin. Totta kai sitä voi muokata niin omaa. Se edellyttää sitä, että on siinä lähettävässä paneelissa hallinnoijana. Ja myöskin sillä vastaanotossa päässyt. Eli täytyy olla hallinnoijan oikeudet kumpaakin paneeliin, muuten ei voi sitä. Eli ei voi ihan villisti. Ei voi villisti. Mutta niitä on helppo myöntää ja sitten nostaa laskeasti oikeuksia tilapäisesti. Kolmas ikoni on se usein keski ja tärkeä. Se on se, missä käydään muokkaamassa sitä kyselyä, kehittämässä sitä eteenpäin. Ja viimeinen on sitten poisto. Kyselyn poisto, joka vaatii varmistuksen. Nyt oli vaan tämä perusmäärittely. Nyt mennään sitten sinne kohtaan sivuun, joka tarkoittaa yksittäisen kysymyksen tekemistä. Tämä Adobin idea on se, että tämä kysely on kuin helminauha. Siellä on yksi kysymys, on yksi helmi ja sitten siirrytään seuraavaan helmeen. Tällainen ketju, jossa on näitä helmiä, kyllä voi niiden paikkaa voi siirtää missä vaiheessa tahansa. Samoin voi piilottaa niitä helmiä, ihan niin kuin näitä kyselyitä voi piilottaa. Kaikki on ihan tarkoituksellisia ominaisuuksia, koska manageri voi yhden kierroksikin aikana haluta ja sulkea, muuttaa järjestystä. Se pyrkii koko ajan niin kuin ikään kuin pitämään sen, ne panelistit lämpiminä ja kohdistamaan sitä kiinnostusta esimerkiksi tiettyyn keskusteluun jossain vaiheessa. Niin, voi tehdä myös uuden kysymyksen, sinne. Voi lisätä ja poistaa milloin tahansa. Tämä ei ole niin kuin sillä tavalla makioitu yhteen formaattiin, joka pitää tehdä ja sitten käynnistää, vaan se voi elää koko ajan. Mutta sitten se yhden kysymyksen tekeminen käynnistyy tästä luo-sivu-operaatiosta. Se avaa nämä eri kysymysvaihtoehdot ja jotka nyt kannattaa kyllä käydä lyhyesti läpi ja niiden käyttötarkoitus. Ja sitten tehdään pari esimerkkiä. Ensimmäisenä ylhäällä vasemmalla on teksti, jota käytetään paljon ei-kysymyksiä siihen, että kerrotaan vastaajille, mistä on kysymys. Annetaan ohjeistusta tai taustoitusta, mutta voi käyttää myöskin kysymyksiä, avoimena kysymyksiä, jolloin tähän tekstilaatikkoon paneelista vastaavat. Mä voin kysymys. Sitten tulee yksi skaala, jos mennään tätä vasenta saraketta läpi. Asteikkokysymys siis. Mutta vain yksi asteikko tarkasteltavana. Yleisin on se 2D, joka näkyy siinä oikealla vielä. Kysytäänkin 2 kriteerin suhteen jostain. Niin tässä vaan yhdelle. Ja se on helpoilla myöskin tyypillistä, että siinä annetaan niin välitön palaute, reaaliaikainen palaute. Ainakin jossain vaiheessa, niin tämä 1D-skaala tuottaa tämmöistä pylväsdiagrammia. Se on hyvin niin kuin visuaalinen, että on helppo reagoida ja sitä ei paljon tarvitse selitellä. Näkee hyvin, miten paneelisti reagoi, mihin se jakauma syntyy. Ja tietää oman vastauksensa ja voi lähteä niin kuin argumentoimaan ja kommentoimaan ja keskustelemaan. Luulen, että se on niin kuin aliarvoinen kysymystyyppi. Sitten hyvin aika käytetty
mutta vaikein ehkä näistä kysymyksistä niin muotoilla on taikasarja, koska siinä täytyy syöttötiet enemmän. Se on kysymys, joka koetaan hyvin tämmöiseksi ei-ohjaavaksi, koska siellä on se, kun sopii ilmiöihin, missä on olemassa historiatieto, että meillä on aikasarja antaa vaikkapa sitten syntyvyyslukuja. Me voidaan laittaa sinne nyt se laskeva syntyvyyskäyrä ja sitten pyytää panelistia ennustamaan vaikka 5 vuoden välein 15 vuotta eteenpäin, mikä se luku on. Säilyykö se laskevan vai nouseeko se? Ja se ohjaa panelistia kommentoimaan, miksi niin tapahtuu, kun arvioi ja keskustelemaan siitä. Erittäin käyttökelpoinen trendikysymys. Ryhmittely on hyvä, varsinkin tämmöisissä johdattelevissa tilanteissa. Muodostetaan niin tällä kuvaa tai jäsennystä, mutta vähän karkealla tasolla. Siinä on olemassa tyypillisesti joku vaihtoehtojen lista tai palvelujen toimintojen lista. Sitten on kategoriat, mihin raahataan niitä. Joku lisääntyy, joku pysyy ennallaan, joku vähenee. Raahataan ne palkit sinne. Se on yleensä vastaajalle helppo ja inspiroiva kysymystyyppi, mutta vain analysoitava tai vähän työläs. Esimerkiksi kun meillä oli tämä Tansania-projekti, siinä on aika paljon näitä ryhmittelykysymyksiä, paljon kategorioita. Että en yhtään kadeeksi sitä markkia, kun se rupesi purkamaan sitä aineistoa. Ne on muotoisia vielä. Oho, tällä tavalla voi käydä. Menin tekemään jo valintoja. Otin tuolta öiden kysymyksen, kun piti vielä katsoa tätä listaa. Järjestön kysymys. Kun nimi sanoo, siinä pannaan jotain asioita järjestyksiä. Voi olla ne samat asiat, mitkä on siinä ryhmittelykysymyksessä, niin pyydetään vaan laittamaan, mikä on tärkeä, mikä toiseksi tärkeä olisi. Käytetään jonkin verran, mutta se tekninen suoritus tai toteutus, että CDFissä paras mahdollinen. En itse juurikaan sitä käyttänyt, mutta kyllä näin muiden töissä ja voi olla eri mieltä. Niin, mä taas tein sen. Joo, tänään hyvin kosketuksesta ehto. Taustatietolomake on sitten se, mitä Delfissä ei paljon yleensä käytetä, kun tämä ei ole surveilututkimus, niin ei ole niin keskeistä se, että mitkä ne taustatiedot on. Mutta se on toinen valmis, missä on tällaisia perustietoja, sukupuolta ja ikää ja koulutustausta ja niin edespäin, valmiin lait. Ja sitten on tämä kysymystyyppi, on tämä 2D-skaalojen monivalintakysymys. Nimikin on pitkä ja vähän monimutkainen se onkin. Se on siis periaatteessa on 2 kriteerin muuttuja kysymys, mutta siinä on niin monta listattuna, monta vaihtoehtoa, joista tehdään se sama. Ja senkin muotoilu on hieman työlämpää. Se sopisi esimerkiksi siihen, mikä nyt kannin, jos katsotaan, me voitaisiin siinä yhteydessä vaikka vilkaistakin, miten se toimisi siinä. Kun sulla on sellainen rakenne, että sä kysyt tällä hetkellä tilannetta muutamien asioiden. Ja sitten sä kysyt toisessa kysymyksessä silloin, kun olet 40-vuotias. Niin sitten voi tehdä yhteenkin kysymykseen, että se ensiarvio on tätä tilaa ja sitten sen perään toisessa asteikossa niin sitä tulevaan tilaa. Se sopii sen tyyppisiin asetelmiin. Sitten meillä on tämä asiantuntijuus, joka liittyy siihen, että Delfoissa on keskeistä se, että se ei ole satunnainen joukko vastaan, joka tulee sinne paneeliin, vaan se on hyvin harkitusti valittu joukko henkilöitä, joiden yksi ominaisuus on tietty asiantuntijuus sen ilmiön suhteen, jota tarkastellaan. Ja silloin ne asiantuntijuudet pitää kategorisoida ja muodostetaan siitä nämä kategoriat. Ja toinen on sitten asianosaisuudet, eli intressit, minkälainen intressi on, josta syntyy sitten se matriisi. Ja tämä matriisi, jossa on tänne rakennettu, niin sitten voidaan tehdä siitä kysymys. Se siis kopioi sen matriisin panelistien vastattavaksi. Se oli yksi kysymys, mikä siellä Markilla oli keskusteltiin. Joo, siitä me keskusteltiin, mutta se ei vastaa sitä asiantuntijuusmatriisia. Ei. Jos ei sen pohjalta, se ei pysty tekemään sitten niitä ja, niin kuin tutkimusajoja, eli sä et pysty ryhmittämään sen perusteella aineistoon. Joo, siinä lähdetään. Tämä on varsinkin väitöstöissä, niin kun on lukuisia käynyt seuraamassa, niin tähän käytetään kaikista eniten aikaa niin väitöstilaisuudessa tämän paneelin perusteisiin, että onko se sen ilmiön kattava, ne asiantuntijoidet ja intressit ja siinä. Että se pitää
tietää etukäteen, ketä sinne hankkii, eikä sitten ikään kuin todettu, että nämä nyt kävivät säkään. Ihan hyviä tuli. Hyvä tarkastuksia. No joo. No sitten tuli tämä 2D-skaala. Voidaan se vaikka nyt sitten tehdä, kun se on se yleisin tyyppi. Hetken päästä kaksi kriteerimuuttujaa. Todennäköinen ja toivottavuus ovat ne käytetyimmät, mutta on paljon muitakin, vaikuttavuus, merkityksellisyys, toteutettavuus, joita voidaan käyttää. Aikajana on sitten ennuste teknologia ennakoinnissa paljon käytetty kysymystyyppi, että pitää arvioida, milloin joku ilmiö tapahtuu, milloin joku tekoäly ylittää jonkun kynnyksen tai syntyvyysraja. Joku muut, useimmiten teknologiaan liittyvät ilmiöt on, ja se voi tehdä kahdella tavalla, että se on joku vuosi, tai sitten se voi olla, että mikä on aikaisin aika ja viimeisin aika, mikä on se aikaikkuna, missä joku ilmiö tapahtuu. Tuottaa myöskin aika niin kuin nopeaa palautetta paneelille siitä, miten porukka siihen reagoi. Monivalinta on käytetty vaihtoehto, Annilla on siinä omastaan monivalinta. Vaihtoehtoja se nyt on semmoista nopeaa palkitusta, että syntyy kuvaa, miten reagoidaan, mikä saa paljon mikä vähemmän. Lomake on itse muotoiltava tausta. Muotoilu sinne voi tehdä näitä avoimia lomakekysymyksiä, muistiokysymyksiä, sukupuolikysymyksiä ja muita tällaisia taustamuotoja. Sitten tämä on automaattisesti syntymä 2D-kysymyksistä koosta sinne kyselyn loppuun, jos haluaa, ja live 2D on viimeinen. Se on siis tähän lähitilanteeseen tuleva tämä pistäinen. Katsotaan sitä vielä ainakin sen tulevaisuuspäivä kuvion yhteydessä. Mutta nyt kysymyksen teko. Sen verran vielä ennen kuin mennään siihen kysymyksen tekemiseen, niin että sitä kysymystyyppiä valitsee, niin kannattaa miettiä paitsi sitä, mitä tietoa haluaa saada, myös että mitä palautetta heti haluaa antaa sille panelistille, koska se palaute, mikä sille panelistille tavallaan real time annetaan, niin saattaa innostaa kommentoimaan niin kuin sillä tavalla, että saa parempia argumentteja ja paremman laadullisen aineiston siinä. Annin kohdalla esimerkiksi oli tämä ryhmittelykysymys, siis tämä monivalintakysymys, joita niin kuin pohdittiin. Ja tämä monivalintakysymys selkeästi tuottaa niin kuin panelistille selkeämmän niin kuin tiedon siitä tuloksista, miten muut on vastannut ja miten hän sijoittuu tähän kenttään, jolloin voi kuvitella, että se myös niin kuin innostaa kommentoimaan sitten taas sinne. Se kysymyksen tehtävä on niin kuin laukasta argumentointipainetta, mutta toinen, joka niin kuin sitä triggeroi, niin on ilman muuta se, miten muut reagoi siihen, minkä näköistä kaupungu syntyy ja miten itse sijoittuu suhteisiin muuhun porukkaan. Just näin. Eikö se parasta ole samaa viheltä kuin muut, niin ei tarvitse argumentoida. No joo, se voi olla jonkunlainen. Mä luulen, että se on tuolla poliisissa. Ja se on rikosstrategia. Ilman kuin se mitään tapahtuu. Jatkaa vaan Hannu, niin kun meillä on tuo aikataulu vähän tiukka. Kyllä, päästään. Nyt sä pääsit 2D-skaalaa tekemään. Tuli tuossa 2D-skaalasta sillä aikaa, kun sitä lähdet viemään, niin yksi esimerkki taas, joka musta oli aika oivaltava, se teit toiselle janalle tämän niin vuosiluvun tässä näin yhdessä, kun mietittiin, että kehittämistoimenpiteitä arvotettiin, niin että yksi kysymys oli, että koska sitä pitäisi toteuttaa, tämä kehittämistoimenpide. Ja tämä on niin kuin, tavallaan vuosiluku sitten se toinen jakso ja toinen, että kuinka tärkeä se on. Kyllä, kyllä. Että se on yksi esimerkki käytöstä. Joo, jatka. Kukas muotoilisi meille hyvän tulevaisuusväitteen? Se on sopivasti herkässä. Joku mies. Joku aihe. Brexit. Ai. Nyt me päästiin niistä eroon. Vuonna 2035 vai? Palaavat. Se pitää, kun se on tämmöinen tulevaisuus. Siitähän voisi tehdä sen aika ennustekysymyksen hyvin, mutta nyt kun on tulevaisuusväite, niin sitten se täytyy muotoilla brittit on takaisin EU:ssa. Sylissä. Kyllä. Viimeisen tutkimuksen mukaan 75-80% alta 25-vuotiaista briteistä
kannattaa EU:ta. Aivan. Siinäpä ollaan. No, sitten tässä on selitetila, jossa... No, tämä on ihan sitä selitetila täysin. Täytyy aivan, kyllä. Siinä on taustatieto. No, näin demografinen välttämättömyys. Joo. Mutta tosin sen suhteen kyllä varovainen, koska se voidaan kokea sitä ohjaalevaksi. Kyllä, joo. Ei kannata ohjaalevaksi. Vaikka onkin olevan objektiivinen taustatieto, niin pidetään... Tähän väitän itse asiassa niin varmaan puhuttelee, että ei ole pakko laittaa edes tuota taustaa, se vaan sitten jää näkymättömäksi. Niin annetaan sitten nämä argumentit näiden panelistien. Panelistit argumentoivat. Niin. Ja sitten on tietysti tämä piilossa oleva asetukset kohta tärkeä, jossa sitten määritellään ne kriteerit. Et jos tämä nyt on sitten, tähän sopii ihan hyvin tämä todennäköisyys toivottavuus tähän. Väitteeseen. Voidaan, monet suosivat tätä, täyttää tilan toisella tavalla. Nämä kaikki asteet, jotka täällä on, nehän on vapaasti muotoiltavissa, pidemmiksi ja lyhyemmiksi. Tää lisätään vaihtoehtoja, annetaan eri symbolikuvat. Että nämä on vain täällä pohjamallina nämä plusmiit. Mutta ne voi olla numeroita tai tekstimuotoisia. Tämä on, mitä pitää ottaa sitten huomioon, että se on rajattu se tila, missä tämä eri laitteilla näkyy. Jos on pitkiä tekstejä tuossa asteikon selittäjinä. Et mieluummin käytetään selitetilaa ja kerrotaan siellä täällä, että mikä on mikäkin asteikon arvo. Että se tulkki tulee siihen mukaan. Ja sitten me mietitään, että minkä tyyppinen, että tehdään niin kuin se Mark on nyt tehnyt, että siellä on se paneeli on vastannut siihen kysymyksiin tietämättä muut vastaavat. Ja ensi viikolla se aikoo avata vastaukset näkyviin. Käyttää siitä uuden kutsuja. Tässä voitaisiin tehdä niin sanottu real time delphi, eli se on heti näkyvissä. Ja lähdetäänkin siitä, että tehdään vain yhden kierroksen delphoja. Se voi jopa olla vain tämän kohdan. Mutta mikä se on niin kuin tavallaan, että milloin kannattaa tavallaan just jättää vaikka viikko, että vastaajat eivät näe niitä muiden vastauksia, kun mä oon miettinyt tätä, että koska sitten ei tule sitä, että aletaan peesaamaan. Sehän siinä on funktio. Hyvä puoli on myöskin se, että se tarjoaa niinku sellaisen luonnollisen paikan houkutella mukaan uudestaan, kun se on kiinnostavaa. Mutta miten se on sitten suhteessa niin kiireisiä, että kuinka monta kertaa he sitten menee niinku sinne. Tätä mä oon pohtinut, että se on se haaste, millä sä saat sit ihmiset niinku tavallaan. Tässä on eri niin tärkein strategia on varmaan oikeastaan niin eliminoida mielestään se, että kun säkin teet väitöskirjaa, että sä teet siitä niin sosiaalisesti niin suuren kunniatehtävän siihen paneeliin pääsemisestä ja siitä mieltuutiudesta, että en halua olla pois ja vaihtamatta. Ja siihen tietysti vaikuttaa monet asiat ennen kuin mitään käynnistuu, mutta myöskin se, että sä osaat pitää sen niin kuin sopivan suppeana sen niin kuin kierroksella hoitaa sitä, että se iteroituu, että mennään niin kuin syvemmäksi, rupeaa imemään paremmin kuin se, että tulee semmoinen valtava lomake, mihin vastataan, että kestää noin 2 tuntia, että vaikka sä et tekisi yhtään argumenttia, kun sä pähkin sitä läpi. Sellaisiakin näkee kyllä paljon. Ja ihan paljon on aikaresurssia, ja muuta resursseja käytettävissä, niin sitten on haastattelu. Ensimmäinen kierros haastattelu. Se on, kannattaakin pohtia, koska siinä se suhde syntyy. Sitten se oma ymmärrys syvenee siitä, että mitä ihmiset ajattelee. Se vaikuttaa myöskin siihen kysymykseen sisältöön. Et siitä Taina Lehtonen nyt ei ole paikalla, mutta toteuttaa tuon lukiotilavaisuusväitöskirjaansa, niin ensimmäistä kierrosta paraikaa haastattelua. Olen tehnyt sitä 1,5 vuotta jo. Niin, auraa syvältä. Paljon vähän haastattelee. 14, kun sillä oli. Muistelen oikein. No, se parin tunnin haastat. Niin, oliko niitä, että 14 oli haastattelu? Tuli ja vielä pari jäljellä. Mutta jossain siinä se on. Kenähän haastattelee sitä? Lukio-rehtoreita. Niin, tämä on niin tässä mun työssä, niin kuin, just kun mä olen tätä pohtinut, kun se on niin... niin kuin se otos sitten tavallaan, että se leikkaisi jotenkin läpi sen organisaation, niin sitten niitä haastateltavia tulee joka tapauksessa aika paljon. Ja sitten
Joo, niin tätä on paljon pyöritelty. Että... Joo. Joo, tietysti senä voi niin kuin haastatella niin kuin pienempään joukkoa ja sen jälkeen, jos tekee sitten Edelfissä Delfo-kierroksen, siihen voi kutsua sen lisäksi vielä muuta porukkaa paljon. Niin. Ei haastattelu kierroksen, kaikille kierroksille tarvitse olla yhden niin paristeja tai vastaajia. No se kysymyksen tekeminen ei ole tuon kummempi. Tämä valitaan oikein kysymys ja sitten tehdä se määrittely ja siitä. Siitä se huomenna lähetetään se kutsu paneelista. Ne pitää tietysti ensin vaan. Mutta me voitaisiin mennä työkohtaisesti ehkä läpi. Lähetään. Ja otetaan siinä toimman kysymykset esiin, kun niitä nousee. Oli kysymyksiin tai tähän muuhun. Joo, ja porukat kyselee sitten, kun tulee semmoinen kohta, niin kuin nyt Virpi hyvin kyseli, että kun tulee teidän niin oman tutkimuksenne kannalta niin kuin semmoinen kiinnostava asia, joka vaatii niin kuin pohdintaa, niin nostakaa esille, niin saadaan sitä kautta niin kuin yleistettyä näistä niin kuin keisseistä, esimerkkeistä, niin tuota, jota tässä käsitellään. Niin. Ja ne, jotka eivät ole vielä aloittaneet, niin käykää nyt tekemään se eka paneeli, niin että teillä on kirjoittelun nimi kirjoissa, koska sen jälkeen mä nostan teidät hallinnoja, teillä on kaikki oikeudet operoida. Mun pitää vaan tietää, että se on tullut se kirjattu, sitä ei voi tehdä suoraan ennen kuin. Mutta siis voiko sinne tehdä siis niin kuin ihan miten vain jonkun leikki? Ihan minkä tahansa. Ihan leikki, niin vähän totta sitten jo. Niin. Mutta siis sille, että se ei tarvitse olla se lopullinen. Ei tarvitse. Ei, ei, sä voit kato poistaa, sä voit poistaa sen paneelin, että se voi aina poistaa sitten, jos on, tai kopioida, tai mitä, sille voi tehdä mitä vaan. Että. Aina voi muokata. Joo. Mutta tärkeintä on se, että saa sen niinku tavallaan kynnyksen ylitettyä, että se tekemään se paneeli ja jonkun kysymyksen sinne. Sitten voi katsoa vaikka avoimia paneeleja, että onko siellä jotain kiinnostavaa käydä kurkkaamassa. Ja sitten voi kopioida sieltä, voidaan useimmista niistä järjestää, että voi jonkun kysymys kopioida, että voisit muokata tai katsoa, miten sopisi. Sellaista leikinomaista harjoittua. Mutta missä järjestyksessä mennään? Oli puhetta siitä, että jollakulla saattaa olla kiire muihin puuhin. Kuka haluaa päästä oman työn kanssa tässä kärkeen? Katsotaan, tuleeko tuota verkon kautta jotain. Verkon kautta jotain. Meillä kuitenkin on verkonkin kautta, tuota, niin siellä on Eveliina ja Jaakko ja muut taitakin olla täällä paikalla. Hei, jos sopii, niin Eveliina täältä huomenta päivää vaan kaikille. Voisin sen verran, jos sopii, kun minulle ei ole mitään esiteltävää, niin jos ei ketään muuta haittaa, niin voisin tässä lyhyesti vaan kommentoida tätä nykyistä omaa tilannetta. Sehän sopii. Eveliina on siis konkari, joka on jo tehnyt, ja eikä kadu kaikkea, mutta jotain. Joo, eli tosiaan tämänhetkinen tilanne siis on valitettavasti niin kova krooninen aikapula, että en ole niin kuin ennättänyt muuta kuin nyt siihen, kun meillä on ne tulokset ja muut, niin on niitä tuloksia, mitä oli viimeksi sille raakileesti laitettu niihin taulukoihin, niin ne nyt on niin kuin saanut vähän siistimmäksi, mutta nyt minulla on niin kuin tavallaan se, että pitää saada sitä tekstiä vaan aikaan. Että tavallaan niin kuin kaikki palaset on, mutta minulla ei ole ollut aikaa nyt niin kuin koostaa sitä tekstiä. Et nyt sen takia minä ajattelen, että jos pääsen, jään tähän taustalle kyllä kuuntelemaan ja inspiroitumaan niin kuin muiden töistä, että jos saisi niin kuin sitä vauhtia tähän omaan työhönkin, mutta tosiaan tämä aikapula nyt on tehnyt sen, niin mielellään niin kuin tässä yritän taustalla sitten vähän niin kuin saada tätä omaa työtä eteenpäin, että tosiaan niin kuin sit se, mitä vielä ajattelin niin kuin kysyä, kun tosiaan minunkin tämä siihen opinnäytetyöhön on niin kuin se yksi osio, niin että voiko sitä laittaa teille sitten sillä tavalla niin kuin lukuun, vaikka se koko opinnäytetyö ei ole valmis, kun minulla on se työpajaosio ja muut on niin kuin se toinen osio, ja tämä Delfoi oli sitten tämä kakkososio niin kuin siinä työssä. Totta kai. Joo, ilman muuta, ja voidaan varmaan sopia sitten joku ohjausaikakin, jos sitten kun olet siinä vaiheessa, että haluat palautetta. Joo, kun me alkuun ajattelin, että sen verran kaikki ei tiedä tietysti sun aihettakaan, että taustaa toista sen kertoa, joku saattaa kiinnostaa. Joo, eli minulla on siis, tässä Delfoissa olikin tämmöinen aihe kuin Etelä-Karjalan terveyspalvelut vuonna 2030, ja tämä liittyy niin kuin sit, niin kuin, minulla on niin kuin opinnäytetyön aiheena varsinaisesti on niin kuin
on tuota asiakas, liittyy tuohon asiakasarvoon, eli miten palvelumuotoilun avulla voitaisiin lisätä terveysalan asiakasarvoa. Niin meillä on ollut niin kuin ne semmoiset työpajakuviot erikseen, ja sitten nyt tämän Delfoin avulla sitten taas on niin kuin asiantuntijanäkökulmaa saatu siitä, että mitä ne terveyspalvelut sitten vuonna 2030 niin kuin täällä Etelä-Karjalan alueella, miltä ne niin kuin näyttää, että sitten saataisiin sitä tietyllä tapaa niiden työpajojen avulla sitä asiakasnäkökulmaa ja sitten tämän Delfoin avulla sitä niin kuin asiantuntijoiden näkökulmaa siitä jatkosta, mutta se, että miten me nyt sit, millä ajalla saa niin kuin sen tekstin kokoon, niin se on nyt se minun haaste tällä hetkellä. Edetään niin, että me saadaan niin kuin lukutehtäviä Antti ja Jukan kanssa sitten. Sä ennen kuitenkin seuraavaa pajaa, jolloin sitten voidaan katsoa ehkä valmistaa työtä. Niin, onko se tuota niin, aikataulu niin, että meillähän pajahetkellä on se 6.7.3. muistako oikein, niin, tuota, niin seuraava paja, niin onko se niin kuin, että siihen mennessä, vai haluatko sä jonkun tiukemman aikataulun? No tuota en. Se voi olla aika tiukka se seuraavakin, mutta katsotaan, me aina siis pitää ylläpitää itsellä sitä toivoa, että kyllä tässä jotakin ennättää, mutta tuota, tämä on nyt valitettavasti vähän aikataulu pettänyt tässä viime kuukausina, on niin paljon kaikkea muuta. Ei meitä haittaa, jos ei sulla oppilaitoksen kanssa mitään ongelmia. Joo. On tietysti hyvä tuota, niin, että jos haluaa sen saada valmiiksi, niin että vaikka vähitellen tekee aina niin kuin yhden kysymyksen kerrallaan, tai niin pieniä hetkiä on helpompi löytää kuin isoja hetkiä. Joo, sepä se on. Mutta tosiaan minulla ei kuumempaa, ajattelin vaan kertoa tämän raastavan tilanteen. Tsemppiä. Ja mä luulen, että täällä on useita, jotka sinua ymmärtää hyvin ja sympatiseeraa. Joo, mutta tosiaan puheenvuoroa vaan muille, niin kiitos vaan. No niin, kun ottaa seuraavan puheenvuoro. Mä voin kanssa, mulla on varmaan tämä lyhyin puheenvuoro. Eli tosiaan olen vasta alkamassa tekemään ja edelliseen puhujaan helppo samaistua. Eli tämä aika ongelma, just huomasin, että en ole edes kirjautunut kaikkiin mahdollisiin. Tämä sanoo, että joku ei ole vielä antanut minulle oikeuksia, eli olen tehnyt ne eilen illalla tai niin kuin näin, mutta eli siis olen alkamassa rakentamaan nyt sitä kyselylomaketta, ja ehkä nyt palaan taas niissä. Olin jo päättänyt, että sen ensimmäisen kierroksen tekisin niin kuin sillä e-delkoi tai sähköisillä kyselyllä, mutta ehkä nyt taas jotenkin ehkä palaan siihen ajatukseen, että se taisi ehkä sitten kuitenkin olla niin kuin, ihan face-to-face haastattelu. Se eka kierros, koska tutkimusaihe on jo sellainen niin kuin tavallaan, että miten kaikki sen ymmärtää. Ja sitten niin, joo. Ja sitten eli se mun kysymys sitten Sen verran Virpi, että, niin. Että pidit eilen ansiokkaan niin kuin esityksen sun työstäsi, todella, todella hyvän esityksen, ja sehän on nauhalla, että kun menette sinne Ning-ryhmään, niin löydätte nauhan, niin kannattaa ilman muuta katsoa että siinä tulee aika hyvin esiteltyä tämä sun tutkimuksesi. Jotenkin se on tämä intohimo tähän aiheeseen, mutta joo. Eli tosiaan niin mulla on tarkoituksena niin kuin juurikin aikataulupaineistuen niin nyt saada tämä aineistokeru käyntiin tänä keväänä niin kuin, ja sitten niin noin, mutta eli mun kysymys teille oli siis se, että nyt mä oon tehnyt tänne eDelfi.org niin tällaisen testijutskan ja sitten mä saan siihen niin kuin ne hallinnointioikeudet, jonka jälkeen mä voin ruveta harjoittelemaan. Sulla on nyt kaikki oikeudet. Perushallinnointioikeudet sulla syntyi jo heti, kun sä kirjaudut, kun sä pääsit tekemään omaa paneelia, mutta nyt sulla on sitten vielä enemmän. Joo, ja nyt tämä mun prosessi on sillä tavalla, että mä aion siis tästä kun lähden, niin saattaa sen tutkimuslupahakemukseni, eli sitten mulla on todennäköisesti kuukausi menee sen tutkimusluvan hakemiseen, ja sitten me ollaan niin paljon kuin helmikuun lopussa, niin mä ajattelen, että mä tänä välillä nyt harjoittelen tämän näiden kyselyjen tekemistä, ja sitten mutta sitten kun mä ajattelin, että 6. ja 7. päivä, kun on se seuraava työpaja, niin mä en siihen Pihkurainen niin saa sitä aineistoa siihen, niin kun, että mä en, joo.
tässä nyt vähän niin kuin, mutta sitten siinä taas mä oon ehkä toivottavasti saanut luvan ja sitten tota, niin niitä haastatteluja päässyt sopimaan. Ja täytyy sitten sopia sun kanssa joku niin kuin henkilökohtainen aika. Joo. Sitten ja sellaisen hetken, että, tuota, niin että saadaan sitten tuettua sillä hetkellä, kun se tarvii. Huhtikuun paja on sitten tuota, niin hetkinen, 17.–18.4. Ja siinä kohdassa mä niin kuin yltiöoptimistina ihmisenä niin ajattelen, että, joo, että, tota, niin, että mulla toivottavasti on se eka kierros edes käynnissä tai jotenkin. Niin, joo, hyvä. Niin, tota, niin, että jos ei jopa ohi, mutta se, mitä mä ajattelen tässä välivaiheessa, kun mä oon tosiaan niin kuin tiedostanut tämän, että tämä asiantuntijapaneelin rakentaminen on tosi tärkeää niin kuin huolellisesti, niin että sopiiko, että jos mä sitä, niin kuin, ja sitten vielä ehkä teille kommentuttaisiin. Se on kaikista tärkein osa, että jos se on, olisi siinä maaliskuussa, niin sen jälkeen niin kuin joo, ja koska aika. Niin, koska se voisi olla se mun maaliskuun, että se olisi mulla ihan jotenkin pläkkikirkkaana, niin että mitkä ne niin kuin, tavallaan osaamiset ja intressit, mitä siinä sitten, että se todella kattaa niin kuin sen ilmiön. Joo. Sitten me voitaisiin kyllä hoitaa sinne tämän pakopiirran nyt siihen pajaan verkon kautta, joka on siis siellä valmiin työn päässä, jolla on nelikierroksinen sairaalajohtamisen Delfoa-prosessi takana, niin pystyisi antaa sitä prosessikokemus, taas tuki, keskusteluapua. Ja toinen, jota ajattelin, on sitten Taina Lehto, joka muutenkin olisi varmaan paikalla kanssa ihan niitä haastatteluja tehnyt. Varmaan siinä vaiheessa tehnyt haastattelut läpi, se eka kierroksen. Ja sitten se, mistä tota, me puhuimme myöskin sitten, kun kävin siellä suurten rakennushankkeiden ihmisten kanssa puhumassa, niin, tota, niin että tavallaan just se, että miten tästä saisi riittävän arvovaltaisen, niin voiko tätä ryhmää ikään kuin käyttää markkinoinnista, niin kuin, että, tota, niin, että tavallaan menetelmällistä asiantuntijuutta tulee täältä, niin se tekisi niin kuin siitä sitten taas heti niin kuin sellaista, että te kerro kenellekään, niin aika paljon käytetään tätä, vedätetään niillä nimillä sitä muuta. Ei, kyllähän tässä tulee tällaista niin kuin menetelmää ohjausta kuitenkin, että se tuo kuitenkin siihen ehkä sit sellaista niin kuin, arvovaltaa. Se on aika inhimillistä, että tuntuu kivalta olla sellaisessa porukassa, jossa on joku arvostettuja henkilöitä muuta mukana. Siis varsinkin ei tykkää, kun sanotaan, että on arvostettu. Joo, sen ymmärrät. Ja sitten, että kutsuttikin on niin nimenomaan, että nimenomaan sinut on valittu tähän asiantuntijakeskusteluun. Joo, että sellainen vaihe tässä. No, eikö sä harjoittelet itse asiassa niin mestariksi tuon Delfon kanssa tässä välissä ja sitten rakentelet mailin, käytät sitä matriisimallia siinä apuna. Ja jos on tarve, niin me pidetään lähiohjauspalavereita, niitä pidetään kaikkien kanssa. Kun tulee, silloin kun mennään sinne prosessiin, niin tämä on liian jäykkä tämä pajarytmi, että siinä tarvitaan sitten niitä verkkokohtaamisia. Joo, mä oon niitä sellaisia harjoitusväittämiä tehnyt, kun tietenkin mä oon, ja mun on ihan niin kuin tosi suuri ongelma siinä niin kuin tavallaan, että kuinka paljon sitä ilmiöä kannattaa niille asiantuntijoille niissä väittämissä niin kuin avata. Ja sen kanssa, ja Hanna-Kaisan kanssa varmaan voin tätä myös ventiloida, niin kuin, mutta tota, et se on, mä ehkä ajattelen sellaisesta perinteisestä niin kuin tutkimusnäkökulmasta, että mun pitäisi pysyä siellä taustalla eikä hirveästi niin kuin ohjata sitä. Mutta sitten toisaalta mä näen kyllä tässä, että Delfoissa niinku se väittämä on kuitenkin kauhean tärkeä. Ja sen pitää jotain kertoa siitä. Tämä on ehkä se, mitä mä... Mutta se ehkä mä ajattelin just, että näissä pajoissa, kun kuulee vähän, miten muut niitä on rakentanut, niin se ehkä sitten... Tässä on semmoisia tärkeitä asioita, että jos niinku positioida sut itse, millä tavalla sut koetaan. Tää on, kun ollaan täällä terveyskentällä, niin siellä on nämä... Näkyy hyvin siinä sairaalan johtamisen väitöksessä, kyllä, kun se syntyy sieltä niin kuin hallinnon puolelta. Joo. Ja siinä tulee ne rintamajaot helposti elämään tai vaikuttamaan siihen. No, niin sitten mä itse edustan sitä hallinnon. Niin, sitten sä edustat sitä tavallaan yhtä osapuolta, että sun pitää saada pehmitettyä se, että siitä ei tule mikään vaikuttava tekijä sinne. Sen tunnistaminen on tärkeää. Ja siinä mielessä keskustelu
käynnistys ei ole huono vaihtoehto, koska se on hyvä tapa niin kuin purkaa sitä. Joo, ja koska sitten me ollaan sovittu, että mä menen niin kuin esittelemään tätä väitöskirja-aihetta, niin siis noin yleisesti niin kuin sinne, mistä ehkä sitten todennäköisesti se paneeli rakentuu, niin siihen ryhmään. Että, niin, joo. Se on hyvä apu, se Anna-Kaisa Pernaa varmasti, joka on kuullut päästöpalokuusiaan. Ja tunnistaa myöskin, että Anna-Kaisallakin on vahvat näkemykset, että sitten kuin herkällä alueella siinä liikutaan. Siihen tuli ihan hyvä lähisuunnitelma. Hyvä. Ja se paneeli tosiaan, sen merkitystä ei voi olla korostamatta liikaa, koska se on suurin yksittäinen tekijä, joka vaikuttaa siihen, minkälaisia tuloksia se tutkimuksesta. Joo. Ja sitten myöhemmässä vaiheessa varmaan keskustellaan siitä tutkimuksen niin kuin tutkimusetiikasta ja sellaista, koska sitäkin mä oon tässä näin, mutta se on ehkä nyt vähän varhaista vielä. Joo, se managerin rooli on tärkeä pohdittu. Siinä ehkä on hyvä olla sitten, varsinkin jos on tämmöinen aktiivisempi. Siinä pitäisi olla tällainen tukiryhmä, joka auttaa vähän reflektoa sitä, että mikä liike on sallittu ja mikä niin ei just. Seuraava potilas. Kellään ei ole kiire. Jarttiin, mulla on tavallaan olla niin sille jo lähes ohi, mutta voidaan katsoa, että mikä missä menee. Mutta voisin, jos mietin, jaaks mä tuosta PowerPointia vai puhuks mä ihan... Jää vaan. Se varmasti tuolla verkon päässä helpottaa. Joo. Kyllä, joo. Ja niin se on musta aina kun tutkimus siellä vaikka aloitteleekin, niin on niin kuin hirveän rohkaisevaa nähdä, että joku on päässyt pitkälle ja saanut tuloksia aikaiseksi. Se on ollut pitkä tie. Sinne verkko on vaan tiennyt, että on tämä kamala alanurkassa oikealla. Joo. Niin, mä tarvitsen tuon aukseen nyt sitten. Ai, kun sun pitää nostaa, mulla on oikeus ja olet oikeassa. Vielä ei ihan automaattisesti kuljettaa. Niin, presenteri oikein tarvitaan, että... Mites se muuten, Hannu, tapahtuu, se nostaminen? Siellä on nimen oikealla puolella, siellä on tuoten valikko. Kohta näkyy vähän huonosti se ikon. Ai, tuossa on... Joo, täältä löytyy tämä Express. Identity Controls on täällä ja tätä kautta me moderaattorit sitten voidaan täältä näin ja teitä sitten niin kuin nostaa. Elikkä voi itse nostaa itsensä. En mä tiedä, voiko itsensä nostaa. Se itsensä ylentää ja miten se menikään. Se voi sanoa, että moderaattorissa täytyy ylläpitäjän tehdä tämä niin kuin nostaminen ja siihen tarvitaan erilliset linkit ja osoitteet ja muut. Että et se menee niinku isomman kautta. Tuommoisena mä näen siellä. Joo, eli tosiaan ihan nopea kertaus, kun on uusia, mitä mä tein. Eli mä teen ylempää AMK-tutkintoa hankalaisia journalismista. Aiheena oli tuommoinen puhetta ymmärtävät älykkäät ohjelmistot. Eli semmoiset, jos sanotaan, että hei Siri, lue mulle uutiset. Niin mitä tämä sitten niinku vaikuttaisi journalismiin tämmöisten laitteiden tai asioiden yleistyminen. Ja tätä varten mä tosiaan tein niin kuin yhden kierroksen tämmöisen real-time Delphi-elin kesäkuussa. Ja siitä sitten tämän aikataulun kanssa totesin, että ajattelin, että on siinä kesäloma-aikaa ja on siinä sitten syksy-aikaa. Ja totesin, että ei nyt oikein mene, eli mä otin sitten 3 kuukautta opintovapaata töistä, joka loppuu nyt. Ja tämä on siinä vaiheessa sitten tämä työ, että tämän kuun aikana saan sen jätettyä. Sitten on yksi tsekkauskielisohjaajan kanssa käyty, mutta todettiin, että käydään vielä pari viimeistelyjuttua siinä sitten, että saadaan se valmiiksi. Ja tosiaan siinä oli semmoinen idea, että siinä on eka tämä Delphi, sitten siinä on toinen osa, mulla on semmoinen olemassa olevien ulkomaisten palveluiden benchmarkkaus, mitä ne tekee. Ja tämän paneelin ja benchmarkkauksen perusteella tehdään 3 skenaariota. Ja sitten tästä niin otettiin tämä niin kaikista toivotuin skenaario, jonka pohjalta tehdään niin tämmöisiä toimintasuosituksia, että miten sitten kannattaa tämmöisten medioiden reagoida, tai tarvitseeko nyt sitten ollenkaan. Lähtökohta oli sitten, että tarvitsee tehdä jotain, sitä aina ohjeet, että miten sitten tehdään. Ja sitten mulla oli tuommoinen, mitä mä sitten olen vielä esitellyt, että on semmoinen 3 horisontin malli,
liiketoiminnan kehittämisessä käytetty, mihin mä sitten niin kuin tavallaan runnoin tätä. Ja se oli niin kuin alun perin se oli se idea semmoinen, että siinä oli McKinseyn konsultit, kun keksi, että siellä on niin kuin yrityksillä, mitkä tapauksessa on näitä mediataloja, niin kuin vaikka Yle, MTV, Sanoma, että niillä on se perusbisnes, sitten niillä on tämmöistä uutta, jota niin kuin jännää, mitä niin kuin vähän jo niin kuin kokeilee, ja sitten on tämmöinen kolmas horisontti, jossa on tämmöiset niin kuin ihan uudet ja disruptoivat, oudot asiat. Ja tässä mä niin kuin sitten sijoitin tämmöiset niin kuin älyapurit kyllä tähän kolmanteen horisonttiin, ja sitten tästä oli tehty tämmöinen vähän niin kuin sovellettu versio myöhemmin, ehkä tämmöiseen tulevaisuuden tutkimukseen paremmin sopivan, jossa sen sijaan, että ne niin kuin rakentuu tälleen vähän niin kuin rinnak päällekkäin tai peräkkäin, niin ne onkin olemassa koko ajan rinnakkain. Mm-hmm. Että tässä niin kuin pohditaan niin kuin sitä, että miten tältä kolmannesta horisontista lähtee niin kuin nousemaan uusia mahdollisuuksia tehdä asioita. Ja tämä oli niin kuin se mun idea sitten siinä, että mihin nämä toimintasuositukset laitetaan. Ja siellä tosiaan niin kuin nämä kuuluu tämmöisiä niin kuin ehkä perustaskuihin, mutta esimerkiksi Yleisradiossa, kun juttelin, he ovat sitä mieltä, että heillä se alkaa olla jo toista horisonttia, että he niin kuin tekevät siitä jo ihan tämmöisiä niin kuin olemassa olevia kokeiluja ja käytössä olevia juttuja. Sitten tässä on tämä viimeinen, eli mitä mä nyt sitten vähän niin kuin opin tässä ja huomasin, oli se, että nämä niin kuin ainoa näistä vielä, joka ymmärtää suomen kieltä, on tämä Applen Siri, kun Siriä ei paljon oikeastaan käytetä tämmöisen uutisten jakamiseen, niin se ei ollut oleellinen tässä. Eli Google ja Amazon on ne tavallaan, jotka hallitsee tätä alustaa. Ja nyt on niin, että Googlella on ruotsin kieli, jonka takia Yle pystyy tekemään ruotsinkielistä sisältöä sinne, mutta niin kuin muuten ei ole niin kuin suomen kieltä ja sitten tiedetä, että koska se tulee, että koska näille laitteille pystyy suomea puhumaan. Sitten oli semmoista ihan teknistä, että nyt niin kuin, että kun ne niitä uutisia tehdään, että on äänitetty ja puhuttu, ja vaikka sille, että kirjoitetaan teksti, jonka sitten puhesyntesisältö lukee sinne. Ja se, mitä huomattiin maailmalla, että ne kaikki on tämmöistä ihmispuhetta melkein vielä toistaiseksi. Mutta helpompaa se olisi jollekin Hesarillekin tehdä niin, että se lukee automaattisesti sen kirjoitetun tekstin sitten tuonne puheeksi. Ja kaupallistaminen on iso ongelma, että miten pystyy tienaamaan mediatalot noilla. Ja se, mitä nyt käytetään, on, että ne on mainontaa, jos jotain, mitä muuta mahdollisuutta ei ollutkaan. Mutta kaikenlaista, että siitä, jos nyt otetaan tuo Delphoi-prosessi, niin se, mitä tuossa oli kivaa, niin sieltä tuli paljon kommentteja paneelilta, jotka toi niinku uutta näkökulmaa tähän niinku, tavallaan sen lisäksi, mitä oli itse ajatellut näihin tulevaisuusskenaarioihin. Sitten tavallaan niinku se, jos olisi ollut ahkera ja viitseliäs, se olisi tehnyt sen kahden kierroksen jutun. Niin tästä olisi voinut tehdä sellaisen toisen kierroksen sitten niin kuin näiden niin kuin pikkuisten uusien väitteiden pohjalta. Ja mä sitten annoin itselleni synnin päästön, että se alkuperäinen suunnitelma toteutui tällä tavalla oikein hyvin jo. Sitten voi laittaa vaikka nyt jatkotutkimuksen aiheeksi sitten näitä, mitä olisi sieltä, sieltä niin kuin esiin. Mutta silleen joo. Ja jos näitä, kun teette näitä, mä hirveän mielellään niin kuin kerron kokemuksia, miten tässä niin kuin meni ja mitä tuli matkalla vastaan ja mikä toimii ja mikä ei, kun sitä nyt muuta kokemusta siinä saa rukkaulalla. Mä olin siinä paneelissa kaksi oikeastaan selkeätä ryhmää, jotta sä vertailet keskenään. Joo, kyllä. Eli siinä oli tosiaan oli otettu niin tämmöisiä media-alan ihmisiä ja sitten niin tämmöisiä teknologia-ihmisiä, kun tavallaan näitä, jotka näkee, mihin niin teknologia on kehittymässä ja semmoisia ihmisiä, kun näkee, mihin media on kehittymässä. Että on niin kuin tavallaan ne selvät. Paljonko yhteensä? Tai paljonko kumpaakin? Ja niin meni sitten vähän kanssa, niin kuin yritin laskemaan, niin että meni aika lailla tasaan. Eli niitä oli 8 molemmilla, mulla oli 16 vastaajat. Mulla oli tuossakin alunperin kutsuun siis sinne, niitä oli 30. Ja sitten niin aluksi pyydin niin varmistamaan sitten, että hei, tuttehan te. Ja värväsin. Ja sitten niin näistä vähän päälle 30, niin 24. Muistin, niin kuin sanoin, että joo, hyvä. Ja sitten niin mut loppupelissä 16. osallistuja. Mutta siitä sai siis tässä sai niin kuin ihan, se ei kyllä olisi voinut olla paljon pienempi määrä tässä, mutta että oli riittävä kyllä niin kuin tähän mitä nyt niin kuin haki. Se laittaa tuonne Ningin materiaaleihin Kimmo Laakson. Kimmo Laakson on tehnyt kaksi väitöskirjaa, ne voi olla
josta jälkimmäinen oli ensimmäinen tulevaisuuden tutkimuksen opinalalta tehty, että muut on tehty muualla. Kimmon ensimmäisen väitöksen paneelin koko oli 11 henkilöä. Se oli mobiiliregulaatiosta, siitä mistä syntyi tavallaan Nokian tarina. Että nämä asiantuntijuudet olivat tämmöisen pienen ansio on se, että siinä sitouttaminen on helpompaa ja sitten se keskustelutila pysyy. Ehkä hallitumpaa nautta. Ja Petetapio väitöskirja, se oli samalla tavalla 11 liikenteen tulevaisuudessa. No, sellainen timanttinen asiantuntijaryhmä, niin sehän kyllä silloin pystyy pienempikin porukka sen. Panelistien laatu on tärkeämpää kuin määrä. Jep. Se on, niin mitä se kattaa sitä ilmiötä sitten. Joo. Sitten kun mennään paljon yli 30, niin sitten siellä alkaa olla sen tungosta siellä. Tai se mahdollistaa kaikenlaisen vapaan matkustamisen siellä, että kommentointi on jokempaa, eikä tosin dialogiketjuja vaikka voisi ajatella. Siis tämähän tuossa mulla on, että oli tosi keskustelevaa sakke, että tuli paljon kommentteja ja keskustelua keskenään. Ja auttoi sen työn kanssa aivan kamalan paljon myös, ettei ollut pelkästään niin semmoisia palkikaavioita ja dataa, vaan myös sitä. Kauanko se oli auki sitten se? Mulla oli vähän päälle 2 viikkoa. Siinä oli tosiaan sille, että siinä kun välissä laitoisin niin kuin 2 kertaa semmoisen vähän, niin kuin, että ei kaikkea kiinnostavaa täällä tapahtuu, tulkaa nyt teki vastaamaan, kun ette vielä ole. Ja myös niin kuin niille, kun on vastannut, että jos haluaa niin kuin jotain katsoa keskimäärin. Joo, journalisti on ihan hyvä tämmöisen teospoin managerina, kun on tottunut väsäämään uutisia, nostamaan mielenkiintoisia asioita. Ja. Siinä tosiaan se, mitä mä tein, mä aika paljon kyllä pohjustin myös niitä kysymyksiä siinä, että sekin tietenkin riippuu hirveästi siitä, että millaista se porukka sitten on, että kuinka paljon tavallaan katsoo, että tarvii, mutta tämä oli sen verran uudenlainen aihe ja niin kuin ei kaikille välttämättä ihan hirveän tuttu. Silloin oli sitten jokaisen kysymyksen kohdalla oli, mutta se on kyllä kanssa niin kuin tarkkaa se, kuinka paljon sitten itse johdelee, että yritä olla kuitenkin, että se on pelkästään tämmöinen neutraali. Se on aika semmoinen tasapainoilu kyllä niin kuin siinä. Musta tuntuu, että se on aika mahdotonta olla jollakin lailla ohjaamatta. Mm. aina se kysymys ohjaa ajatusta. Pelkästään se kysymyksen valinta jo, että mitä kysyy, on jo eräänlainen ohjaus, mutta siinä on se. Tietysti siinä managerioinnissa voisit käyttää niin kuin paneelistien kommenteista lainauksia, ja lainauksia, jotka on niin kuin toisistansa kanssa niin kuin eri suuntaisia, jolloin tavallaan niin kuin yrittää niin kuin nostaa sen paneelistien esiin nostamaan dialogin siihen niin kuin managerin viestiin, jolloin ehkä se johdattelu on sitten vähäisempää. Ja kommentoitinkin välillä, että tässä niin kuin, tuolle, että niin kuin kysymyksen asettelusta, että niin kuin, turhaa vastakkainasettelua tai tämmöistä, kun taas itse tottunut vähän kärjistämään. Siinä. Ihan hyödyllistä miettiä se dramaturgia. Kyllä siinä paneelissa on niin kuin selkeästi rakenteita, sellaisia asiantuntijuuksia, intressejä ja ryhmiä, jotka ovat vastakkaisia tai jännitteisiä, niin se on energiaa tuottava mahdollisuus, kun sen on käyttöön. Kyllä siellä myös saa niin kuin vähän kuin tykkäsee, niin keskustelua saa myös aikaa. Joo, se on hyvä. Tällainen, ja seuraavassa tapaamisessa mä toivottavasti olen saanut työn niin kuin jo jätettyä ja valmiiksi. Eilen jo pilkittiin myöskin jatkoa siinä vähän tätä. Sitä voi ainakin sen verran jatkaa tässä julkisemminkin. Meillä on tämä niin ihan luokaton managerikoulutus tähän päälle mahdollisuus järjestää. Se siis käynnistyy silloin, kun käynnistyy hyvin yksilöllisesti. Ja meillä on ihan 10 ihmistä Suomessa, jotka on käynyt sen läpi. Tuli mieleen, että siellä Vaasan yliopistossa on Annukka Jokipii, joka on proppana siellä, niin se on yksi näitä reppuimanagereita. On siellä kyllä kirjanpidon puolella, niin se ikään kuin tämä aihepiiri ihan. Me se on toni kovasti tätä mahdollisuutta niin tässä tarjollaan, ei sillä tavalla niin kuin pitkään tuttu mukana, ei me sillä tavalla jokaiselle tarjolla, vaan niin sitten kun löytyy joku semmoinen, jolla oikeasti koetaan, että olisi annettavaa tämän menetelmän kehityksessä. Se on hirveän mielellinen etu mukaan, tämä oli tosi hauska tapa tehdä, niin työkalu kerää asioita. Ja
Se perustuu kuitenkin niin kuin tämä perusneuvokoulutuskin niin, niin siihen, että tehdään jotain oikein. Rakennetaan sillä. Puhutaan vain pienistä isoista näyttöistä ja sellaisista esimistuksista. Palataan siihen henkilökohtaisen opetussuunnitelmaan. Ja sen verran kytistä tämä ryhmä tässä niin on työn valmistumista tukenut aivan valtavan paljon. Just niin kuin siinä on tietynlainen ryhti ja aikataulu ja tuki, joka ajaa eteenpäin. En välttämättä olisi tässä vaiheessa vieläkään ilman tätä. Tätä kyllä. No niin. Se on erittäin mukava kuulla, mutta nyt täytyy varmaan mennä eteenpäin, etteikö vaan? Kuka se on seuraava? Kuka ei pysty enää pidättämään. Mä voisin lähteä Liina-penkkiin. Pystyisitkö Hannu paamaan sen Delfoi edessä sivun ja mulla on avoin paneeli, niin jos voitaisiin mennä siihen. Eli tosiaan mun nimi on Annika Päck ja noin opiskelen humanistisessa ammattikorkeakoulussa ylempää ammattikorkeakoulututkintoa ja olen tekemässä opinnäytetyötä aiheesta nuorten osallisuus tulevaisuuden kirjastossa. Ja niin kuin monet tässä ovat sanoneet, niin aikataulut kyllä niin on todella haastavia, että jotenkin tämä työelämä ja pienet lapset ja YAMK-opinnot ja muut, niin en ole ollut niin tehokas kuin olisin kuvitellut olevani näissä tehtävissä. Mutta tämä on tosi kiinnostava työ, täytyy kuitenkin sanoa, ja no, erinomaisesti syntyi kysymyksiä. Saatko sinä yhtään sitten isonnettua näyttöä tuossa? Niin onko sulla, kun mä saan sen sieltä yläpalkista, sain eilen, se on se, joka näyttää, niin se voi sen isontaa siihen. Niin mietin vaan, että toi on aika pientä toi teksti, että niin on, jotka kiinnostuu. Niin niin. No joo, no sitten mä sanoin, että mä oon oikeastaan niin mennyt jo pyllyillä, puhun tämän paneelin kanssa, että noin jotenkin niin ihmisten sitouttaminen ja löytäminen siihen asiantuntijamatriisiin niin on tosi vaikeaa, että mä oon niin nyt lähettänyt kutsun tavallaan semmoisen niin esiviestin sähköpostin järjestelmän kautta, vaan niin kuin ihan yleisesti, että on tekemässä opinnäytetyötä niin nuorten kirjastotyön asiantuntijoille, eli niille, jotka toimii kirjastoissa nuorten osastoilla, sitten niille, jotka toimii esimiehinä kirjastoissa, ja sitten mä oon pyytänyt, kun tähän tarvitsee asiakasnäkökulmaa, että ketkä toimii nuorten kanssa, niin sitten värväisi ja lähettäisi mulle sähköpostilla ympäri Suomea niin kuin nuorten, että ketkä haluaisi osallistua tähän paneeliin, niin ei ole tullut yhtäkään semmoista tarjousta. Ja niin että saisi sitä asiakasnäkökulmaa myöskin tässä paneelissa esillä. Mutta toivon kuitenkin, saan tämän jollain tavalla tehtyä ja valmistun YAMKista. Mulla ei oikeastaan nyt tämän työsuhteen ole hirveän niin rimakorkealla, että lähinnä voisin valmistua niin, että saan jonkunlaisen työn tehtyä ja työ on opettanut jo tässä vaiheessa tosi paljon. Okei. Okay. No, tämä oli nyt se sun jako. Ja joo, no, tätä mä niin alkoin tätä paneeliin niin jakamaan tätä. Ja sitten mä en keksinyt tänne vasemmalle, että mitä haettaisiin näihin kategorisoihin. Niin, okei, mä keksin, että mulla on tämmöisiä asiantuntijaryhmiä, mutta mitkä ne on ne tavallaan ne intressit. Mulla ei ole mitään, ei vieläkään aavistusta siitä. Mä nyt vaan laitoin vaikka, että jos tässä nyt voisi katsoa pääkaupunkiseutua ja muuta Suomeen, että saisiko näistä esimerkiksi. En ole sitten näin. Antaako se siihen? Minkä tyyppisiä yleensä on? Vinkata, mitä ne voisi olla tämän tyyppisissä? Tätä kyllä voisi vähän miettiä tässä. Ollaan vielä tässä vaiheessa, missä on helppo niin määritä toki osalta, että onko sillä, syntyykö niin erilaista intressiä tai asianosaisuutta sen suhteen, että tuoko se siihen mukaan vai onko olemassa joku muu näkökulma. Tässä nyt kulkee niin, että meillä on, no nämä on nyt vähän, nämäkin syntyy nyt näkökulmana, että nämä ei ole puhtaita asiantuntijuuksia. Näin näkyy, että näissä esimerkiksi nämä kuvaa niin kuin intressien eroa, tuo alueero, että tätä voisi kyllä hetken pohtia. Tonilla oli oikeastaan niitä
jos analyysiä ajattelin, niin sulla oli vain ne kaksi ryhmää, joiden suhteen sä teit niitä niin vertailut, että sä paljon muuta. Tarviiko siinä olla niin kuin niin, täällä? Ei, välttämättä. Niin kuin täällä mä pakonomaan. Ei se pakonomaan. mulla oli siis itse asiassa kyllä. Mulla oli, oli enemmän varmaan. Mulla oli julkinen ja ei-julkinen puoli. Mulla siinä pitäisi siihen oikein pystyä. Mutta täytyy myöntää, että sitten niin kuin analyysiä kun teki, niin se ei ollut oleellinen se jako. Että niin. Se oleellisin jako tuli just niin kuin. Joo. Sitä ei välttämättä tiedä heti alkuun, mikä se oleellinen jako on. Se, sitten kun rupeaa tekemään niitä ryhmäanalyysejä, niin saattaakin ihan yllättäen huomatakin, että tämä vaikuttaa. Mä mietin sitä, että onko se niin kuin muu Suomi vai olisiko se niin kuin kaupunki, maaseutu. Mm. Että onko kirjastolla niin kuin nuorille niin kuin erilainen merkitys maaseudulla kuin kaupungissa. Että kun se sun aiheessa on kuitenkin nuorten tuota, niin nuoret on kuitenkin ja heidän niin kuin osallisuutensa ja kirjaston niin on aika tärkeä, niin tuota, niin se tuli mulle mieleen, että se on niin kaupungissa on aina helpompi silleen, kun siellä tulee niin kuin tuolla sinne tulee hakeuduttua, mutta maaseudulla se vaatii vähän erilaista ja ei ole niin paljon vaihtoehtoja. Joo, se voisi olla yksi vaihtoehto. Kiitos. Et se vaan tuli näin niin kuin äkkiä mille. Niin kyllä, niin. No voisin kuvitella, että maaseudulla on kirjastautoja. Kyllä. Siellä on nuori. Ja toki niin kuin sitten siinä mennään jo näin, käyttääkö jotain kirjasta palveluja. Toki siellä on nuoria, ja kyllä se kirjastauto varmaan on aika tärkeä. No hyvä. No, tämä ehkä, mutta sitten minulla meni ihan käytännön ongelmia, mitä voisin kysyä, mikä saattaisi muitakin. Eli nyt kun, jos pääset sinne kysymyksiin, niin minulla on mennyt lukkoon siellä nyt kaksi kysymystä sen takia, kun siellä on vastauksia ja mä en saa niitä nyt mistään niin kuin pois sieltä. Okay. Että mitä mä teen? Niin no, katsotaan se tästä saman tien. Pitää mennä tuonne muokkaa kyselyä. Jos tuohon edelliseen vielä, kun mä oon hidastin, niin kun mä oon maalta, niin siellä esimerkiksi paikkakunnalla viimeisessä lehdessä oli nuoret, jotka haki paikkaa, missä viettää aikaa. Mm. Ja niille ei niin kuin edes tullut mieleen kirjastoa. Mutta se maaseutu kyllä kannattaisi panna niin kuin omakseen. Ja sitten vaikka kaupunkiseutu ja muut kaupungit. No en mä tiedä, onko se validi. Mutta joka tapauksessa maaseutu on kyllä niin kuin semmoinen ongelma. Se vaikuttaa nyt siihen sun porukkaasi tietysti vähän. No. Ja sitten ja lähden myöskin, mistä mä löydän ne. Niin, maalaiset. Maalaiset. Kuotkoitisin maalaiseksi. Ja haluaisin keväällä valmistua. Joo, se on tutkimus on tärkeintä, eikä... Siis tutkimus on tärkeintä, eikä totuuden reikä. Tuossa on toi. Kiitos. Sitten sellainen, mitä vinkiksi, kun joskus haluaa ne testivastaukset kuitenkin säilyttää pitää. Sitä voi tehdä, aina tämän, jo puhuttiin tänään aluksi, tekee vain kopion näistä. Ja panee toisen sitten pimeäksi sinne ikään kuin pakkata. Nyt ei se näy tuosta näkyy. Niin kannattaisi varmasti laittaakin yksi kopio? Ei se mitään haittaa siitä ole, että jos onnistuu jotenkin töhöittämään. Okei. Okay. No, sitten mulla oli kysymys. Siihen liittyen, että kun mennään täällä tämä kutsuu ihmisiä sinne paneeliin, niin voitaisiko mennä sieltä, tulisi, että minä tarvitsen yhden avun. Eli tuossa kun on tuo kutsupohja, että lähetettävä kutsu, niin tuleeko tuo hyväksymislinkki automaattisesti, painan tuosta lähetä kutsu, niin siihen ilmestyy joku linkki sitä ihmiselle, joka sähköpostina niin sen saa. Okei, hyvä. Ja sitten mulla kävi silleen, että mä yhden kerran jo kirjoitin tuohon kutsuttavat käyttäjät koko tämän litanian, ja sitten, sitten kun mä painoin jollekin toiselle sivulle, niin se koko litania hävisi sieltä, eli siellä ei nyt ole, että se on tyhjänä, koska mä en halunnut tietenkään vielä lähettää sitä kenellekään, kun mun kysymykset ei ole vielä valmiina. Tämä on niin kuin huono puoli, mikä pitää tunnistaa, että tämä, kun sä lähdet pois, niin kaikki muotoilut, jos sä täällä ne vaan teet, niin. Joo, eli tavallaan turhaa. Niin, että sä voit tehdä sen tavallaan niin kuin erikseen tekstin käsittelyssä erikseen sen, ja sitten vaan kopi ja peisata sitten tänne. Okei, mutta siitä pelkästään on jotakin. Joo, mutta se hyväksymislinkki sun pitää olla siellä, että se on se kaikkein tärkein, että sitä ei pitää poistaa. Tämä on nyt se niukin. Joo. Mutta se vaan automaattisesti sinne ilmaantuu sellainen. Ja nyt tässä on sitten se, että sä voit... Mä lähetän tämän sulle, sä näet sen, mitä toivoisi.
kutsumislinkin kohdalle tulee. Ja ihan viisasta, kun lähettää sitten itse oma kutsuri, lähettää sen ensin itselleen, ensin itselleen sen kutsun, niin näkee, missä muodossa se sieltä tulee, niin, niin pystyy sitten korjaamaan. Ja onko yleensä kirjoitettu yksi kerrallaan, ettei tavallaan kannata siihen? Jos on pieni paneeli, niin se ei ole voi yksi kerrallaan tehdä, koska nehän sitten kertyy tänne oikealle puolelle. Sitä sä voit vaan lähettää uusi kutsu tuolta, pannaan Anttikin. Huomattas, mä oon hyväksynyt jo kutsun. No niin, olet. Tiedätkö, miksi mä en ole hyväksynyt? Se on metodiks.fi. Tuossa on metodiks.com, se on kirjoitettu määrin tuohon. Tai se on mulla tuolla ylhäällä, mutta tämä on posti, joka on pois käytöstä. Niin se ei ole tullut koskaan perille ja siksi sitä ei ole. Mä onnistuin puolustautumaan. Joo, no mutta tulee sitten muutamia. Viimeksi te annoit mulle vinkiksi vielä tähän lisätä niitä sivistystoimen päättäjiä, jotka päättää niistä rahoista. Ja mä jotenkin niinku itkenyt iltaisin itseäni ja ajatellut, että ei tässä tule mitään. Kun mä niinku pystyn, eikä mun riitä aika, eikä näin. Että voinko, onko mulla oikeus tehdä työstäni sen näköinen? Kuin, totta kai. Että mitä mä haluan, että mä valmistuisin ja saisin työn eteenpäin ja olen. Täällä muuten näette nyt täällä ylhäällä, että Hannu Linturi on nyt kutsunut tämmöiseen paneeliin näin täällä näin. Ja jos se olisi sinä kutsunut, niin sitten se olisi Annika Pekki siellä sitten ja kutsuttu. Ja kun tästä kliksaa, niin näkyy tavallaan sitten se kutsu täältä näin. Että Hannu laittaa se vaan tervetuloa paneeliin. Ja tässä nyt on se niin kuin linkki sitten, se hyväksymislinkki. Tämä on yksilöllinen, että se on... Se on mikä tapahtuu välttämättä. Se tapahtuu siellä. Hän on silleen tuttavaisesti olla, että terveis. Joo, sen takia kannattaa itselle lähteä. Hyvä. No sitten mä olisin vielä, jos vielä pari minuuttia saan käyttää, niin olisin halunnut Pasilusta vielä näyttää siitä, että mä ajattelin, tein semmoiset lämmittely- ja päättämiskysymykset vielä niiden väitteiden lisäksi, ja tein niitä muokkauksia, mitä viimeksi annoitte vinkiksi siihen, niin ne on siellä lopussa. Mä poistin ne, kun mulla oli semmoiset kategoriat, mistä mä oon. Niin se osallisuuden ydin oli semmoinen niin lämmittelykysymys, että miltä se vaikuttaisi kysymykseen. Se on tuolla kyselyn mä lopuksi siirretty. Joo, mä en saanut siirrettyä sitä vielä. Joo, katsotaanko sitä, mitä se tapahtuu. No voidaanko, mä jotain niitä raahailin eri järjestykseen sieltä, mutta sitten mä en tiedä, että se ei siirtynyt. Tässä oli vissiin vastaus jotenkin tallentunut jotakin, ja sitten se ei palaamaan sitä, ja sitten ei siirtynyt sinne ensimmäiseksi. Mutta eli tämmöinen lämmittelykysymys oli se, että valitsi kolme tärkeintä asiaa, jotka mielestäsi kuvaavat osallisuutta, ja nämä on tullut näistä osallisuorioista, mä oon nostanut näitä, mitä siellä on niin tavallaan. Joo, tässä näkyy, mitä se muodostaa. Niin, lämmittelykysymys, ja miltäs, onko tähän ajatuksia? Kyllä. Aina kun sulla on teoria jo siellä alla mukana, niin se toimii se kysymys, koska sä pystyt sitten sitä heijastelemaan. Tähän sä saat. Tämä mitä Evalin puhuttu aikaisemmin, että se tekstin tuottaminen ja siihen niiden tulosten on aina helppoa. Mutta jos siellä on joku teoriakohta, niin sulla on se, tavallaan se teksti jo puoliksi muotoiltu, koska pääsit vertaille suhteuttaa sitä siihen sitä empiiristä tulosta. No, aika hyvin. Niin, minusta. Ja sitten viimeiseksi laitoin sitten oli semmoinen osallisuuden esteet kysymys, mikä ajattelin, että se voisi olla semmoinen, että mitä, mutta tässä ei ole, tässä on aika vähän vaihtoehtoja, että jos tulee niin muu, mikä vaihtoehto voisi olla osallisuuden esteenä. Eli osallisuuden edistämiselle on monenlaisia esteitä, mikä mielestäsi nousee kaikkein suurimmaksi. Kiire, keinojen ja ideoiden puute, raha ja resurssien puute, motivaation puute, epäluottamus vaikuttamisen mahdollisuuksiin. Ja nyt minulle tuli mieleen, että mitkä voi olla niitä syitä, miksi ei jakseta niin kuin lähteä siihen miettimään, miten. Miksi sä kysyt noin? Miksi sä kysyt, että osallisuuden on monenlaisia esteitä? Miksi se on osallisuuden edistämiselle? No ei, minulla on vähän tämmöinen työntekijän näkökulma. Joo. Okei, kiitos. Ja sitten siinä voisi olla muu mikä. Joo. Ja kirjoita kommentteja kommenttikenttään. Tuleeko se automaattisesti jotenkin sitten? Jos mä se muu mikä kirjoitan. Sun täytyy tehdä sitten oma vaihtoehtonsa sitten. Joo, mutta niinku tavallaan tulee se kommenttikenttä jotenkin. Ei vaan, sitten sun pitää vaan pyytää, että niinku kirjoita alle kommentteihin, niinku normi kommentteihin. Okei. Okay. Joo, jotain. Joo. Voiko siinä olla
sellainen niin yksilöpsykologinen syy, että ujostuttaa tai on liian jännittävää. Joo. Se voi olla ihan hyvä, jos pääsisi semmoistakin kukkaamaan. Ja voisiko nuorten näkökulma se kiinnostaa? Ei voi kiinnostaa. Ei voi vähempää kiinnostaa. LVK. Joo, okei, kiitos. Mitä tarjonnasta? Joo. Ja tarjonta ei sovi. Tarjonta ei sovi. Ei ole semmoista kirjastoissa, mikä mua kiinnostaa. Niin, se on tämä nyt henkilökohtaisesti kyllä lapseltani takaisin kerran. Se oli Jenkissä. Ja sillä oli pieni kirjasto. Hyvä. Mutta sitten mä kaipaisin, että jos mä voisin saada yksilöajan vaikka jollain tavalla ohjaus, että voitaisiin katsoa vielä noin kysymykset läpi, että mä uskaltaisin toimia tämän mukaan, että saisin tämän jossain. Kun mä oon nyt ilmoittanut niille, kelle mä lähetin tämän niin sähköpostiviestin tästä tutkimuksesta, en pyytänyt heitä vastaamaan, että haluaako ne, pyysin heitä kirjoittaa mulle nuoret, että jos heillä on niin kuin, joku nuori, joka voisi vastata tähän. Mutta lähinnä, että niin kuin, nyt mä hukkasin ajatuksen, niin. Et, niin kuin mulla olisi ajatuksena, että mä saisin sen, niin kuin mä lupasin siinä viestissä, että tammi-helmikuun vaihteessa tämä kysely tulisi, että mä uskaltaisin sitä alkaa kutsua ihmisiä. Ja sitten näen, että vastaan siihen mun hyväksyykseni, vaan alaks mä etsin ne niistä niin kuin sähköpostiosoitteita, että mä saan siihen oikeasti ihmisiä. Ja sitten mulla oli semmoinen, vielä tuli äsken tuossa mieleen, kun mä menin näitä asiantuntijuuksia, just toi muu yhteis, niin kuin osallisuuden asiantuntija, niin mulla tuli sitten vaan niin mieleen, pedagogiksi, että kyllähän niin kuin yhteisö pedagogit on nimenomaan osallisuuden asiantuntijoita, että voisitko niin jotenkin sieltä hakea myös verrokkiryhmää niin tähän tutkimukseen, että heillä ei ole kirjasto, mutta heillä on ehkä osallisuudesta monella sektorilla. Usein on sisään ulkopaneeli, että sulla on, ja se voi ratkaista sun tämä kategorisoinninkin sen, että sulla on tämä sisään ulko ja sähtari. Ja voit ruveta valvomaan nyt seuraavaksi sitä, että sä et löydä niitä maalaisia mistään, jos me jätetään tämä tähän tilaan. Se olisi parempi, jos sulla olisi sisä- ja ulkopaneeli siellä ja sitten olisi näitä. Kirjastoasiantuntijat ja sitten nämä muut osallisuuden asiantuntijat. Siinä sulla olisi jo kaksi ryhmää. Okay, ne muut osallisuuden asiantuntijat voi olla sitten nuorisotyöntekijöitä ja yhteisöpedagogia. Kirjasto ulkopuolelta, niin voihan siinä olla vielä kolmas, voi olla nuoret sitten, että jos onnistut niitä saamaan. No mulla on niitä omia ja voin kutsun lähettää, voinhan mä sitten niinku tavallaan, voinko mä ignorata, jos ei ne hyväksy, niin silleen, että tämä ei ole merkittävää, tämä ketä mä oon saanut, mutta tällaisia ajatuksia niiltä tullut. Tai että mä en yleistä sitä varten näkökulmaa millään tavalla, vaan ylipäänsä vaan, että tämmöisiä ajatuksia tuli asiaan. Se on työtä. Laadullinen prosessi. Kyllä. Silloin ei mitään. Tämähän on nämä sisällöt. Nämähän on sellaisia, mihin tämä kohderyhmä sopii musta niin kuin hyvin. Tässä lavennetaan sitä kirjasta, tutkitaan sitä funktiomaailman. Tämä saattaa helpottaa nyt monteripaneelin luomista. Kyllä varmasti. Ja ainahan sä voit sitten niin nähdä, että seuraavassa vaiheessa haluat laajentaa sitä tutkimusta. Tai sitä voisi laajentaa johonkin suuntaan. Et sun ei tarvitse niin kerralla tehdä vaan valmiin se kukaan tee. Et jos niin esimerkiksi siellä tulisi jossakin esille jossakin kohdin se, että on niin maaseudulla ja kaupungilla voi olla eri esillä sillä niin kontekstilla tai ympäristöllä voi olla vaikutustakin tähän asiaan, niin sä voit tuoda sen esiin sitten johtopäätöksiin, että nousi esiin, että tällaisella asialla, kun se vaikutus vaatii lisätutkimuksia. Joo. Yes. Kiitos. Hei, nyt mä oon ihan tosi paljon. Mä sain. Sen verran vielä konkreettisuudet. Kyllä tämä lukittu kysymys samalla tavalla liikkuu täällä. Koska sitä voi tehdä niin kuin kesken. Joo. Voi muutella, mutta yhden kysymyksen lukituksia ei tosiaan saa siitä kysymyksestä pois, vaan se pitää ottaa sieltä koko kysymystä ja sieltä alusta. No niin kuin mä yritin, joo. Hyvä tietää. Joo, mutta kuinka teiltä saisi sitten semmoista henkilöä? Soitan heti aika. Onko sulla joo, voidaan sopia. Ja mulla riittää yhdenkin ihmisen, että ei tarvitse, jos joku haluaa vaan mukaan vähän katsoa, niin mä uskon niin kuin asiantuntijuuteen, että ei tarvitse kaikkea. No niin, ja tavallisesti, kun me ollaan lähellä sitä toteutusta, niin siinä varmistetaan. Joo, verkon kautta, kun ollaan yhteydessä, aika helppo tuota nimellä, meillä niin kuin järkeä. Onko se heti ensi viikolla jo vai? No vai seuraavalla? No voisiko se olla seuraavalla, että jos mä nyt ensi viikolla teen näitä kaikkia muokkauksia ja saan niin kuin näin, niin jos... No ei, sitten se menee kyllä kauhean myöhemmin. Kyllä mä haluaisin ensi viikolla, että sitten mä luonnut sen sillä sähköpostilla, että tämä on vielä niin kuin vaikea, että tämä menee minäkin tämä aika. Onko se sitten loppupäässä vai ensi viikkoon vai? Joo, ihan miten.
esimerkiksi perjantai 7. päivä aamupäivällä tai... Mites Hannu, sulla se 7. päivä aamupäivä? Onnistuu. Onnistuu mullekin. Joo. Pistetään siihen. Laitat sä sieltä kutsua. Mä vien lapsen 9. hoitoa. Mulla on kyllä toinen lapsi siellä taustalla, mutta... Ei haittaa. Isomman vien hoitoon, jos... Molelta teille 10. Joo. Voi vaan. Ja mistä mä löydän sen webinaaritilan sitten? Mä laitan kutsun Google Meetiin kello 10. Noin. Joo. Kiitos oikein paljon. Joo. Noin niin. Niin mä nyt en tästä pysty suoraan laittamaan, no, ja kone on tossa kiinni, niin mä laitan tossa koneesta sitten. Joo. Ihan uteliaisuuttani kysyn, että millä, siis missä menee nuoren ja lapsen ero? Koska lastenkirjassa toimitaan. Meidän äiti oli kirjastonhoitaja ja mä vietin suurimman osalaisen lapsuuttani ja nuoruuttani kirjastoissa, kirjastoseminaareissa ja muissa. No. Niin missä menee lasten kirjaston ja nuorten kirjaston? Monessahan ne on ihan samassa kirjassa, eikä näitä niin kuin erotella. Mutta, no esimerkiksi mä oon itse työskennellyt tuossa Sellon kirjastossa, niin siellä me ollaan tehty raja siihen 12 ikävuoteen, eli 12-20 vuotta siellä. Mutta se on ihan niin kuin paikkakuntakohtaisesti, että nuorisotyöläisissä oli 29 vuotta nuoria. Että näin. Liittyy se millään tavalla nettikirjaston? En ole lähtenyt semmoisen, että mä oon niin ehkä enemmän noissa kysymyksissä on niin semmoista, että oli semmoinen rinnakkain oleva virtuaalinen tila, koska se niin kuin tulevaisuutta, että kun tavallaan siihen osallisuuden kokemukseen liittyy se yhteisö, ja niin sitten se ei tavallaan, niin kuin, että se toimisi vähän niin kuin siihen rinnakkain se yhteisö siinä. Joo, mutta en ole niin kirjastoa, eikä myöskään sitten ole lähtenyt kirjastoautoja tai siihen paisuttamaan. Selvä, mutta me jatketaan ensi viikolla ja nyt sitten, kuka se on seuraavana innokkaana? Aika on miettiä paljon aikaa. Kyllä sitä kuluu kuulee, mutta tärkeää käydä läpi, että eiköhän me tässä vielä ole. Tässä oppii koko ajan kuulemme ja jutuista. Onko sulla Mika kehitteellä jotain? Mulla on kehitteellä, mulla on tuossa lyhyt PowerPoint. Okay. Mennään me siihen kysymykseen seuraavaksi sitten. Sopii mulle. Laitoin tuonne valkotaulun. Tämä ilmeisesti voi kuka tahansa kirjoittaa tässä ajattelemia. Kiittää ja... Joo. No niin. No mutta hei, mä nostan nyt Mikan sitten. Kuka voi tähän osallistua? Minäkin tässä piirtelen. Mennä sinne. Joo, Mikalle oikeuksia. Saadaan PowerPointti sieltä näkyy. Just. Tässä on mielenkiintoista, kun koulussa käytetty tätä kollaborettia, niin se pystyy niin jakaa ryhmiin. Joo, sitten yhtäkkiä kun me sitten opiskelijat, niin sitten ne vaan heittää meidät keskustelun ryhmiin ja sitten puhutaan siellä ja sitten heittää takaisin sinne. Kyllä. Hienoja mahdollisuuksia. No, joo, se oli tuolla Aasiassa oli samanlainen mahdollisuus, mutta hyvin kankeasti toteutettu. Se toimii hyvin näppärästi. Ehkä me nyt toivotaan hyvä käytöä tuohon. Sulla on nyt sieltä jako. Tämä on Blackboard. Tiedostopitäjässä. Se on ihan oma tämmöinen. Niin siellä ei ole sun tiedostoa varmaan vielä ladata sitten. Joo, että kollaborate sen vastaava sovellus tämmöinen. Että Googlella on tämä Meet. Tai Hangouts. Miitti se on näin. Rääntää kohta uudelleen niin paketiksi, että sitten tulee taas jotain muuta. Joo. Se on noissa työ. Onko sulla eli samalla kun sä lataalit, niin kehittynyt jo idea asioita? Joo, siis kyllä mietin täällä, kun mä tuolla opistomaailmassa töissä ja mulla on tosiaan, meidän opisto täytyy nyt 100 vuotta. Ja jotenkin tuntuu, että se kansalaisopistotoiminta on sinne niin unohdettu sinne omaan nurkkaansa. Niin ihan tämmöisellä niin paikallistasolla olisi kiva haastaa tällaiseen paneeliin nyt näitä
tiettyjä asiantuntijoita keskustelemaan, että onko noita, tehdä niin kuin tällaista merkityksellisyyskyselyä, että minkä he näkevät opiston tehtäväksi. Ja kyllä mä ajattelin sellaisen nyt sitten kokeilla tässä heti. Ja ihan oikein. Omaksi iloksi. Oikein. Joo, satavuotiaat on nyt jo, ne on nyt jo, niin kuin, tai Forssan työväenopisto perustettiin 1920 ja me sitten tässä kevättalvella juhlitaan, mutta se on aika takkusta juhlintaa, kun väkeä vähennetään ja tuntuu, että se säästölinja on niin kuin kova, että nyt vaan ihmiset keskenään haastelemaan ja päätoimisia meillä on ollut 4, nyt onko jäljellä. Nyt odotellaan, että mä jään eläkkeelle, virkaa ei täytetä mielellään varmaankaan. Älä jää eläkkeelle. Niin mä voin, niin tää kiusallanikin siellä roikkua. Joo, mutta joo, semmoisesta aiheesta. Sä oot taideaineen. Joo, mä oon niin kuin näyttämien ilmaisuaineen. Ja sitten kaikenlaista muuta. Ja nyt niitä maahanmuuttajia myös. Että se maahanmuuttaja nuorten identiteettijuttu on kyllä tosi mielenkiintoinen. Miten he sitten itsensä mieltävät ajankuvassa. Forssa on merkittävä työväenopisto, mä lauskutin tuossa. No niin, lauskutin hakimaa. Lauskutin hakimaa oli oikein kantava voima. Petti on ollut ylivalvoja koko tälle meidän kentälle. Aivan. Silloin just kaikki. Kaikki. Sen jälkeen kaikki lähti. Joo, siis mäkin olen tullut taloon silloin 80-luvun niin kuin vielä, että siinä silloin oli kaikki järjestyksessä. Oli kaikki, kun me saatiin suoraan tuolta rahat tuolta ylemmältä taholta ja piuttaa tarvii välittää, mitä nämä lähiviranomaiset oli mieltä, mutta sitten kun tuli kaupunki siihen säätään, niin sitten on. Mutta ei kaikkia. Löytyy lataa ja välillä muuntaa. Ja... Tässähän on sulla niin kuin hyvä. Vähän sama kuin meillä tässä ympäristöpuolella ilmastotaklumassa tämä kuntadelfoi. Niin sulla voisi olla kanssa niin kuin vapaan sivistystyön kuntadelfoi, jossa sä haastat niin kuin paitsi niin kuin nämä vapaan sivistystyön asiantuntijat siihen äärelle. Mutta myös kuntapäättäjiä. No niitäpä juuri. Jolla he joutuu niin kuin perustelemaan niitä omia argumentteja ja joutuu perehtymään sitten niin kuin vapaan sivistyön asiantuntijoiden argumentteihin, jolloin sitten saadaan sellainen dialogi aikaiseksi. Sitä kautta voisi ehkä päästä vaikuttamaan. Se olisi mahtavaa. Sitä tässä, että sitten just se monet ihmiset saa niin kuin vastaamaan. Ja varsinkin nämä sitten avaiset. Teillähän on Forssassa se Suomen viimeinen vapaan sivistystyön todella asiantuntija. Tarja Mäkeläinen. Ai, miten niin? Karja on siellä. Joo. En tiedä. No sittenhän tämä Arja, on. Siinä on ensimmäinen panelisti kuulee jo tuota. En tiedä, hän on hyvin hiljaa siellä. Mä en pelkä sieltä sanottu Jyrki Jokin. En sano, vaikka maksattaisiin. Kiitos. Tässä on paljon sisäpiirin tietoa nyt siirtynyt. Joo, mutta joo. Seuraava aihe. Nyt meillä on kaloja. Nyt on tämä, pitääkö kertoa kumpi rikospoliisi on kyseessä? Kerro vaan. No sehän lukee tuossa. Joo, kyllä. Eli ja olen ollut täällä jo muutaman vuoden mukana aina silloin tällöin. Kiitos Hannun ja Antin sitkeän yhteistyön ja ymmärryksen myöskin. Mulla on kaksi aihetta ja tässä nyt se, mihin viime syksynä pääsin. Tämä on ikään kuin tällainen harjoitustyö kaiken muun lomassa, koska niin kuin tässä aikaisemmatkin on todennut, niin eihän valtion virkamiehillä kiirettä ole, sillä on paljon vapaa-aikaa ja senkin takia, että näitä erilaisia harrastuksia voi ottaa itselleen. Tässä mä yritin harrastuksia työn yhdistää ja huomasin, että kohta näette. Se, että läksin liikkeelle ajatuksesta, että voisin yhdistää työn. Olen tällä hetkellä keskusrikospoliisissa töissä, jossa olen vastuu teknisestä rikostutkinnasta osaltani ja oman esimieheni kanssa hahmottelin sitten kyselyä.
aluksi tehtiin keväällä pilottikysely, joka varmaankin siitä johtuen, että siellä saattoi olla samantasoiset kollegat, niin onnistui erittäin hyvin. Niin mä olin todella toiveikas, että tämä homma lähtee niin kuin hienosti vetämään. Ja siellä sitten kävin näiden jokaisen panelistin kanssa keskustelun, että kiinnostaako heitä tämä asia ja ovatko he motivoituneita. Ja kyllä, olivat. Ja sen kyselyn valmistelussa niin mulle tuli sitten tällainen itselle sellainen oivallus, että jos saisit itse päättää kysymysmalli, joka antoi ja avasi aika paljon sitten myöhemminkin, mutta palaan siihen sitten enemmän. Mutta tosiaan tämä mun suhde esimiehen kanssa, josta mä tästä eteenpäin käytän sanaa tilaaja, oli sellainen hyvin alusta asti rakentava, mutta sen jälkeen vähemmän rakentava. Ja siksi tässä päädyttiinkin tuloksiin, josta paljon minulle tuli oppia. Eli tämän pilotin jälkeen luotin siihen, että nyt on managerin osaaminen hallinnassa. Että varmaankin homma lähtee hyvin liikkeelle, mutta eihän se niin ollut. Eli mä annoin tilaajalle niin kuin vapaat kädet siinä, että hän sai valita sen panelistien kohderyhmän. Ja hänellekin olin esitellyt, että olisi hyvä tarkistaa sitten myöskin heidän motivaationsa, joka jäi tekemättä. Ja sen takia tuossa on no, että se asia ei tullut kuntoon. 22 vastaajaa valittiin. Siitäkin voidaan olla montaa mieltä, oliko valinta oikea. Kysymysten valmistelu meillä meni kohtuullisesti. Ja sitten käynnistys lähti liikkeelle 1.9. Ja mä laitoin alkuviestin motivaation, että siinä haetaan sellaisia näkökantoja, mitä vuonna 2025 rikosten tutkimuksen alalla on tapahtunut. Ja tuo vuosiluku, Hannun kanssa siitä paljon keskusteltiin alustavasti, niin todettiin, että aika lyhyt aikajänne. Ja näinhän se on nyt. Kysymys on enää 5 vuodesta ja olisi pitänyt pyrkiä pidemmälle. Mutta toisaalta valtionhallinto oli niin kuin siellä taustalla, joka teki tätä kokonaisuutta juuri noin lyhyellä aikajänteellä. Ja oma kritiikkiä sillä tavalla, että olisi paremmin pitänyt asiantuntijoita pohtia, olisi pitänyt kriittisen itse olla valitsemassa niitä panelisteja ja sitten tarkistaa se motivaatio. Ja tulos oli, että siellä vastaajien aktiivisuus ja se, että miten mä pääsin heitä niin kuin aktivoimaan, niin jäi ennakkomittelun asteelle. Eli tilaajan kanssa ei päästy siitä yksimielisyyteen. Ja toisaalta sitten vastaajaryhmät, niitä oli pääsääntöisesti 3 ryhmää, niin näistä oikeastaan se ruohonjuuritaso, joka tekee asiaa käytännössä, olivat todella kiinnostuneita, näkivät tämän mahdollisuutena vaikuttaa ja saada sanansa äänensä kuuluviin. He aktiivisesti myöskin osallistuvat, mutta muut ei sitten ollenkaan. Oli myös sellaisia erilaisia verkko-ohjelmia, ongelmia, joka tuli sitten tällä tavalla, että juuri kun oli avattu, niin seuraavana päivänä Expolensella tuki loppui. Ja sitten löysin Hannun hyvän kirjoituksen netistä ja Metodixin sivuilta. Ja totean sitten itse kriittisesti, että lähtötietoperusta oli meillä kohtuullisesti
hallinnassa, varsinkin tilaajalla, ja mulla jollakin tavalla paneelin rakenne oli ok, mutta sitten ehkä tuo henkilökohtainen ote ja sitten rekrytointi oli jäänyt puolitiehen. Avaavat kysymykset, niiden muotoilu ja rakentaminen, sekin meni ok. Ympäristöluonti ok. Sitten aktiivinen ja kohteellinen prosessifasilitointi Delfoin kierrosten aikana. Tässä tuli aika pula sitten myöskin, että sitä olisi pitänyt pystyä niitä muita ryhmiä sieltä löytämään aktiiviseksi myös. Ja analysointi sitten yhden kerroksen perusteella niin lähti valmisteluun, mutta tässä vaiheessa tilaajan kanssa loppui yhteistyö. Eli syksyllä mä olin hyvin toiveikas siihen, että mennään toiselle kierrokselle, mutta tilaaja katsoi, että se oli tässä valitettavasti. Paljon oppia ja opetusta. Kyllä. No hyvä ehkä käydä läpi muutamia asioita, koska voi vastaa noissa. Kyllä. Joo. Ja hyvä esitys siinä. Aivan loistava, Sitten, kyllä se yleensä tämä success stories tulee kyllä, mutta semmoinen, jossa niin kun ihan oikeasti niin kun analysoidaan ja reflektoidaan sitä prosessia, jossa kaikki ei ole mennyt suunnitelmien mukaan, se palvelee tosi hyvin. Kyllä. Ja tämä tosiaan Hannun kommentti tai toteamus, että pitäisi saada soimaan yhdessä, niin se kyllä jäi kokonaan puuttumaan. Mutta sitten taas toisaalta tämä ruohonjuuritaso oli niin kuin just ikään kuin käynnistymässä, ja se oli puhkeamassa kukkaa sellaisella orastavalla. Toisen kierroksen niin mulla itselläkin lähti nyt tästä päästä eteenpäin, kunhan vaan pikkusen laitetaan niin pököä ja analysoidaan niitä ensimmäisen kierroksen hyviä lähtökohtia sieltä ruohonjuuritasolta, mutta näitä muita ryhmiä ei kiinnostanut sitten pätkää. Ja mä pyysin sitten palautetta, ja mä sain tasan yhdeltä palautteen henkilöltä, joka oli juuri jäänyt eläkkeelle ja oli ruohonjuuritasolta, ja sanoi, että juuri tällaista he ovat kaivanneet. Hyvä. Mulle tärkein oppi oli se, että paneelisten ja motivoinnin merkitys korostui ihan ehdottoman tärkeänä. Se myöskin se motivotarkastaminen aktiivinen. Kiitos. Kiitos. Mutta se ei niinku perustunut sitten hierarkiaan kummiskaan, vaan olisiko hierarkian yläpäästä löytynyt sitten henkilöitä, jotka olisivat olleet motivoituneita. He olivat nimenomaan juuri näitä, jotka olivat sinne paneelissa mukana. Jos organisaatio kohtaisissa jutuissa usein on siellä piilossa, että hierarkia tietysti viime kädessä ja siellä hierarkiassa se, että siellä jo tiedetään se sitaateissa oikea vastaus. Niin. Että kyllähän se tiedetään. Niin. No. Mä sain tämän vastauksen tältä tilaajalta, että nämä jutut on kuultu niin monta kertaa. Ja sen pitää kolmen vuoden valintakin on merkityksellistä. Jos se on noin lähellä, niin se on sen intressin kantamaan päässä. Eli se on vahdit, se on vielä tämän hetken intressi ja se jatkuu sinne. Mutta jos se vie vähän kauemmaksi, niin sitten se ei tunne, sit on vähän rohkea mahdollisuus katsoa sen muutoksen läpi sitä ilmiötä. Nämä tekniset ongelmat on tärkeitä. Ne voi tulla jokaisen eteen ja niihin pitää vaan varautua. Tässä kun on yksi organisaatio, joka on vielä sellainen, jossa nämä tietotekijät on keskeisiä, niin siellä saattaa olla niin, että sieltä ei mennäkään läpi ulkoa ihan heittämällä, vaan se pitää sitten niin kuin sen ATK-tuen kanssa sopia. Sitten meillä on valtionhallinnossa varsinkin erittäin paljon Microsoftin asiakkaita, jotka käyttää vanhoja Exploreja sellaisia, joita Microsoft ei tue enää. Ja se on epästandardi ollut koko ajan. Että sen kanssa joutuu ongelmia vähän kaikkien ohjelmien suhteen, jotka käyttää näitä palveluja. Ja se kannattaa niin kuin minkä tahansa paneelin kanssa niin kuin pelaa pois Explorer-kortti tai varoittaa siitä. Kyllä. Mulle kävi samalla lailla, kun mä yritin kirjautua työkoneen kautta. Hän sanoi, että ei tule Explorer jotakin
ja sitten mä niinku kikkailin oman sähköpostin kautta, että mä voin pystyä niinku toisen selaimen kautta kirjautumaan. Täytyy tuo huomioida siinä kyselyyn. Kyllä, ja sen paneelin kanssa. Ja sitten on se, mitä on arvaamaton koko ajan ja muuttuva tilanne on, että ne voi mennä myöskin roskapostiin, kun ne tulee, vaikka ne tulee Googlen palvelimelta, niin ne on, että kun käyttäjät voi antaa palautetta, ja sitten me ei tiedetä, miten kaikki käyttäjät käyttää. Tulee semmoisia ei, niin kuin hyvin isoon joukkoon kohdennettuja kyselyitä, ja jos siellä sitten joku klikkaa tai roskapostia, että sitä on sidottu, niin tapahtuu semmoisia signaaleita, että nyt tarttuu muitakin haaviin. Se pitää myöskin se, varsinkin ne, jos huomaa, että joltain ei tule reaktio, niin se voi johtua siitä, että ei ole tietoinen koko kyselystä, vaikka on sovittu. Se on kaivettava sieltä roskapostista esiin. Sitten tavallisella postilla pitää varmistaa, että onko tullut tai muuta. Että sille ei voi millään teknisiä ratkaisua mitään, että niin voi tapahtua. Joo, tässä saattaa terveydenhuollossakin törmätä. Jos niin kuin sanot, että jos mitään sun panelisteja, jotka lähtee sitten vastaamaan, jos he lähtee työkoneelta vastaamaan, niin siinä saattaa olla Windows 7 vaikka siinä työkoneessa ja vanha Internet Explorerin, minkä Petteri Järvinen havaitsi, että koronaviruksesta tiedotettiin Rovaniemen sairaalasta, niin siellä oli Windows 7 ja se, että viittasi siitä, että toivottavasti tämä ei ole tämä kone missään yhteydessä mihinkään, koska mitään turvapäivityksiä siihen ei enää ole olemassa. Ja siellä se näkyy televisiossa, kuinka siinä tilanteessa kyllä vähän niin kuin hämmästytti, mutta se tarkoittaa sitä, että tämä täytyy huomioida, kun panelistoja kutsuu. Etteivät he vahingossa niin kuin Windows-ympäristön kautta tai Explorer-ympäristön kautta lähtisi tämän. Se voi olla se todellinen ympäristö, missä työskentelee. Mehän ollaan julkisella puolella totuttu tähän, että pitää roskapostista aina. Ja mutta tarkoittaa sit sitä, että se joudut ehkä erikseen lähestymään sitten sähköpostin kautta ja kertomaan, että tarkistakaapa roskapostimme. Ja muistakaa, että Explorer ei tässä ole hyvä käyttää. Aika noloa. Mun loppusanat. Tämä oli hyvä harjoitus. Aion keskittyä väitöskirjaan, joka on tuolla Harmaa talous nimellä ja vastaava. Että tämä oli syksyn harjoitus, joka lisäsi näitä mun kokemuksia. Valitse sinne kunnon poliiseen. Joo, ja tässä varmaan kannattaa huomioida tässä nyt, että kun täällä uusia Delphoi-tutkijoita on joukossa, niin Delphoi-tutkijan rooli on ihan erilainen kuin tämmöisen niin kuin perinteisen tutkijan rooli niin aktiivisuudelta. Että perinteinen tutkija suunnittelee hyvin lomakkeensa ja laittaa sen menemään, odottaa, että saa vastaukset sitten kerään ja että analysoi ne. Mutta Delphoi-tutkija on tämmöinen aktiivinen niin kuin tavallaan niin kuin katalysaattori, joka orkestroi tämän paneelinsa työtä ja toimintaa sillä tavalla, että se saa sen soimaan ja sieltä saa. Niin kuin, siinä ollaan useita kertoja panelisteihin yhteydessä eri tavoin ja niin sitä kautta niin kuin kerätään heiltä kaikki se tieto ja osaaminen tutkimukseen, mitä on mahdollista saada. Ja se rooli on tyystin erilainen kuin tämmöiselle perinteiselle tutkijalle. No kun ei ole tätä perinteisen tutkijan roolia, niin tämä tämmöinen ihmisten etsiminen kuulostaa hirveän tutulta. Että joo. Se on nyt vähän toimenkuva muutenkin. Kiitos Mika tästä ihan suuresti. Joo. Tämä oli todella ansiokas esitys. Mites sitten? Mitäs kysyin Jaakolta? Haluatko pohjustaa vähän? Siellä on myöskin Suomi tuolla verkon päässä. Sitten meillä on Anni täällä. Joo, otetaanko me verkosta välillä? Joo, niin. Joo, tässä Anni, kaikki jännittää nyt, että mitä kommentteja Anni on saanut kyselynsä, kun eilen niin pistettiin auki ja porukat on käynyt siellä kommentoimassa. Niin. Miten Jaakko, saako sulta ääninäytteen? Täällä mä oon paikalla ja on ollut valaiseva olla kuunteluoppilaana. Mä olin eilen aamupäivällä vielä sitä mieltä, että mä osaan tämän homman tehdä itse, että homma on vaan riittävän lisenssi, mutta ajatus on nyt muuttunut siihen, että tulen jäseneksi tähän pajaan. Ja miten tämä ääni kuuluu? Mulla on nappikuuloke korvassa. Hyvin kuuluu, kiitos. Joo, ja jos siitä mun hommasta nyt
sen verran historiaa, että mä oon ollut yrittäjänä yhtiökumppanin kanssa nyt 13 vuotta ja 2015 mentiin Luttiin opiskelemaan sitten yrittäjyyttä niin kuin DI-linjalle. Me ollaan ammattikorkeakouluinsinöörejä aiemmalta koulutukselta ja nyt on niin kuin se loppuvaihe menossa, että tämän vuoden loppuun mennessä nyt viimeistään pitäisi olla ne DI-työt tehtynä. Ja se koskee niin kuin meidän, mä teen sen meidän nykyiseen firmaan, niin mietitään niitä meidän palvelutarjontaa tulevaisuudessa. Se on se aihe. Ja sitten mun pitäisi tehdä tämmöinen Delfoi-kysely liittyen siihen, että mitä me tullaan tulevaisuudessa tekemään. Ja sitten vähän analysoida Pestellä ja Swotilla sitä ja tehdä jonkunlainen strategia sitten, että miten tässä toimitaan. Ja nyt mä oon sitä sen verran tehnyt, että mä oon pitkän liudan kysymyksiä laatinut, josko niistä sitten yhdistelmänä saisi jonkunlaisen isomman niin kuin ylätason kysymyksiä, mitä voisi sitten Delfiin laittaa. Ja sitten vähän on paperille raapustellut sitä asiantuntijamatriisia. Ja semmoinen ristiriita siinä nyt tuli heti se, että jos asiantuntijamatriisi haluaisi niin kuin Pestestä asiantuntijan sieltä niin kuin politiikasta ja taloudesta ja tekniikasta ja ympäristöstä, niin sitten tulee aika niin kuin semmoinen korkean tason vastauksia, eli se ei nyt tavallaan sitten vastaa siihen. Sieltä tulee semmoisia vastauksia, että mihin tämä maailma on niin kuin menossa, mutta ei tule spesifejä vastauksia sitten niihin kysymyksiin, mitä me tarvittaisiin. Eli ilmeisesti täytyy sitten vähän tuoda alaspäin sitä asiantuntijuutta, keneltä kyselee. Kyllä varmaan, joo. Joo. Kerroks sä vähän tarkemmin, että mikä se sun aiheessa on? Me tuotetaan erilaisia maanmittauspalveluja sekä maan päältä että ilmasta käsin. Ja sitten meillä on vielä erikoisuutena tuommoinen merenmittausosaaminen, jotka liittyy tavallaan kaikki meidän palvelut tarjotaan tällä hetkellä melkein tuohon niin kuin infrarakentamiseen. Et me ollaan tuossa Helsingissä oltu mukana tässä, kun kaupunki nyt on laajentunut merelle päin, niin niissä hankkeissa jo toistakymmentä vuotta ollaan oltu tekemisissä. Se on aika tuommoinen spesifi ala ja sitten, miten mä sanoisin, asiakaskuntakin on jonkun verran rajoittunut. Niitä asiantuntijoita on niin kuin hankala löytää. Meillä on yksi kaveri, joka saattaisi antaa kuumia vinkkejä. Oikeastaan tekee samaa, mutta vähän isommassa firmassa, Vaisala Oyssä. Joo. Sen tulevaisuuden ratkaisuja, jotka liittyvät mittaamiseen ja arviointiin. Joo. Ja teknologian yhdistämiseen myöskin sosiaalisiin ratkaisuihin. Joo. Saadaan pajaan, meillä oli justiin puhetta siitä. No niin. Jukka kertoi, että on pelissä mukana. Oli joo. Äidostopauksen vuosi pois. Joo. Joo, sehän olisi loistavaa niin tämä insinöörin puoli saadaan vahvistettua niin tässä näin. Ja mä uskon, joo, että tätä teidän välillä löytyy aika paljonkin. Että joo. Tähän joo, niin, itseasiassa hyvä. Mikä sun aikataulu on? Siis kyllä mä tämän kyselyn niin kuin varmaan saan tässä tämän tai ensi kuun aikana aikaiseksi, niin mä uskoisin, että mm-hmm. Ja sit eli saat kierroksen tehtyä. Teetkö sä yhden kierroksen Delfoina sen? No kyllä, mutta houkuttaisi kaksi kierrosta tehdä. Että varmaan saisi aika paljon syvennettyä sitä vastauksia. Joo, kyllä se kannattaa, koska jos mä oikein tulitsin tuota sun kertomusta, niin sä et sen suuntaisia vastauksia on vielä et saanut jota sä oot kaivannut, sä oot yritellyt vähän hakea niitä, mutta et ole päässyt, ja nyt sä lähdet kohdentamaan tarkemmin sitä, niin se kohdentamisprosessihan siitä tavallaan niin kun
auttaa ehkä löytämään paremmin sellaisia kysymyksiä, jotka oikeasti sitten niin kuin auttaa näkemään sinne tulevaisuuteen. Niin. Kyllä. Muistatko sen Vaisalan kaverin nimen, kun mä mä sitä pyörittelen kanssa mielessäni, mutta enpäs nyt saa sitä, mutta tuota niin, niin ja se Jukkakaan ei täällä enää linjoilla ole, kun se niin meni rattiin, rattiin, tuota, mutta kyllä se selviää, tuota, niin yritetään ensi pajaan, pääseksä ensi pajaan maaliskuussa? Missä kohta, mikä päivä se oli? 6. ja 7. maaliskuuta. Joo, kyllä pitäisi. Saisi sen kulkemaan vauhdilla. Joo. Mä ajattelin, että nimittäin on tehty se kyselylomake, mikä siellä on, niin se on valmis. Okei. Niin siinä voisi olla sen muotoilussa ja vähän aihepiirissäkin kiinnostavia, koska se oli todella hyvin mietitty ja upotettu siihen. Ja pitää paikka. Ja kohderyhmässä on nimenomaan tämmöisiä niin kuin substanssiasiantuntijoita tältä alueelta, ja mä voisin kuvitella, että, tuota, niin, että sun kohderyhmä saattaisi olla vähän samantyyppistä, että... Varmasti, niin, joo. Niin, ja samantyyppistyypitkin saattaisi toimia sitten, että... Ja joo. Ja olen testannut niitä asiantuntijoille jo, niin saisit vähän niin kuin sitä kautta niin kuin semmoista niin kuin kokemustietoa siitä, miten ne toimii, nämä kysymykset. Joo, kyllä. Otetaan yhteyttä ja... Uitetaan teet toistenne liiveihin, että se voi antaa sitä. Joo. Ja omaa päästä katselemaan. Ja me voitaisiin pitää ohjauspalaveri tässä välissä, niin että olisi... Että jos sulla 6.7. voisi olla sitä aika valmis se kysely jo, jos sulla on tommoinen aika, että se voisi lähteä toteuttamaan sitä. Joo, kyllä se on varmasti voi lähteä toteuttamaan. Hyvä, nyt sun tarvitsisi sille Tikkasen Jukalle varmaan ilmoittautua sitten, että... Joo, mä ilmoittaudun tuossa. Joo, opiskelijat, tämä iloinen joukko meni tuota, niin joka muille sitä, että tässä jeesataan ilman, että olet ilmoittautunut opiskelijaksi. Joo. Meidän ei ole niin tarvitse hyviä asioita viedä eteenpäin. Kyllä. Mä ilmoittaudun joo, pääsen sorvin ääreen, teen sen. Erinomaisesti hienoa, tervetuloa mukaan tuota, niin joukkueeseen. Ja... Mä kaivan samalla tuonne Heikki Turtiainen. Heikki Turtiainen, oikein. No niin, okay. Yes. Joo, Vaisala. Selvä. .com vai mikähän se on se. Laitan sille Heikille postia. Ja sun sähköposti se on mikä muuten? Jaakko. Mä kirjoitan sen tuonne chattiin. Laita chattiin se asiat. Joo. Joo, sitten pitäisikö sitä Tuomilta kysyä, että jätetään Anni viimeisenä. Kyllä, Tuomilla on justiin käynnistynyt vissiin Delpoin, niin kuultaisiin siitä uutta. Niin. Onko Tuomilta, otetaan ääni näyte nyt, tuota, niin... Ootko se Tuomi kuulolla? Joo. Tuomi on kyllä erinomainen tämmöinen niin kuin testihenkilö, kun hän onnistuu aina niin kuin löytämään semmoisia niin kuin ongelmia, joita muut ei vielä löytäneet. Niin se voi käyttää Blackboardin kanssa myös samoin, että he yrittää puhua, mutta tuota ei kuulu. Kuuleeko se Tuomi meitä? Mikrofoni on se AX. Okei, siinä on alla tota, niin, siskellä on semmoinen mikrofonikuva, jossa on viiva päällä, niin sitä pitää kliksata, niin sitten mikrofoni lähtee auki. Ai se antaa moitteita. Pitääkö sun antaa joku lupa nyt sitten? Joo. Se ei tunnista järjestelmää sitten. Pitääkö se antaa? Oletus on sitä, että siinä on sääntestit. Asetukset siellä, että kun siellä asti lähtee. Joo, mutta sä nyt jaat tätä ruutua, en minä. Ai se on mulle. Mulla on näkyvys siinä tätä ulos kuitenkaan. Olisiko se siellä selain asetuksissa jotain? Se varmaan selain asetuksessa olisiko jossain se, niin kun, että millä äänilähteelle on annettu lupa. Mä muistelen, että mulla oli eilen ihan sama tilanne, eikö ollutkin, tuota, niin, tai toissapäin, koska me testattiin tätä ekaan kerran, niin, tuota, niin joudun antaa tuota, niin oikein.
Se oli vaan tämä mikki tuossa kiinni. Kyllä nyt tuossa määrityksiä tehtiin, mutta nyt rupeaa. Okei, nyt kuuluu selvä. Hyvä. Jes, hienoa. Hienoa, mutta nyt tota, niin, miten me tuon Tuovin kanssa nyt tehdään, kun ääntä ei kuulu? Että... No, jätetään varmaan... Tuovin nyt yrittämään, otetaan Anni tässä välissä, niin meillä joo. Säilyy ikään kuin tuotanto päällä koko ajan. Näin me tehdään. Antti, sä jaat. Jaanko minä vai jakakohan, mitäs meillä menee? Tämä voi varustaa jakaa. Okei, selvä. Selvä. Minäpä rupean sitten täältä jakamaan. Mä pohjustan tässä samalla, kun sä haet niitä näistä eri funktioista, koska tämä koskee vähän kaikkia. Joo, tämä on aika mielenkiintoinen kysymys. Joo. Delphoi, niin kuin yksi funktio, mihin Delphoita käytetään, ja se alkuperäinen on se, että paras argumentti voittako idea, joka on meille kaikille tuttu. Ja jos paras argumentti voittaa, niin sitten syntyy myöskin hyviä päätöksiä. Sellaiseen tilanteeseenhan se Delphoi-randissa kehitettiin. Että, ja siitä syntyi myöskin se, että sille tuli tämä konsensusluonne, että pyrittiin, kun argumentit paranee, niin sitten porukka rupeaa olemaan samaa mieltä. Ja lopuksi on konsensus ja tehdään hyvä tai optimiratkaisu tässä tilanteessa. Varsinkin kun tarvitaan nopeita päätöksentekoa, niin sodan käynnissä tai kriisitilanteissa, kuin siellä alueella. Sitten toinen funktio, joka on kasvanut sitten myöhemmin, joka on meillä se vallitseva tapa, niin liittyy siihen, että me ei haetakaan nyt suoraan jotain parasta päätöstä, mutta ehkä pohjaa sille. Ja se tapahtuu sillä, että me tehdään niin kuin mahdollisimman hyvä tulevaisuuskartta. Osmo erityisesti, Kuusen Osmo puhuu tästä tällä nimellä tällä hetkellä. Pyritään tunnistamaan se maasto, ne mahdollisuudet, mitkä tulevaisuudessa on. Ja sen, se ei ole ihan helppo kartta sen takia, että niitä mahdollisuuksia on monta ja tulevaisuuksia on monta. Et se kartta on tietysti silloin niin metafora. Ja skenaariot on yksi tapa niin kuvata sitä monet erilaisia polkuja erilaisiin tulevaisuuksiin. Mutta se kartta tietysti voi koostua muistakin. Tällaisessa sit voi käyttää tällaista argumentatiivista Delphoita esimerkiksi, mikä on täällä meilläkin ollut mukana, jossa ei haeta sitä konsensusta, vaan haetaan niin hyviä perusteluja erilaisiin tulevaisuuksiin. Eikä panna niitä kilpailemaan välttämättä keskenään. Ja kun me ei voida hallita sitä tulevaisuutta, niin meillä syntyy niin hyvä kirjo niin mahdollisuuksia reagoida eri tavalla kulkeviin tulevaisuuksiin, jos siinä on toimintaympäristössä tapahtuu erilaisia asioita. Se on se, puhutaan myöskin poliisitelfistä, joka voi olla itse asiassa sekä konsensus että tämä tulevaisuuskartta-tyyppinen kuvio. Meillä on jonkin verran harrastettu sitä, että me tehdään ikään kuin tulevaisuuden aikasarjaa, ehkä tuollaista parvisityyppistä, jolloin meillä se tulevaisuuskartta koko ajan tarkentuu, että meillä on joku suhteellisen pysyvä paneeli ja suhteellisen pysyvä kyselypatteristo, joka sitten etenee kohti sitä tulevaisuutta ja koko ajan kuva tarkentuu ja tulevaisuuskartasto tarkentuu. Siinä on sitten niin kuin selvä uusi funktio, joka esimerkiksi tuolla Vepsalaisen Jukka, joka poikkeuksellisesti ei ole tässä pajassa mukana, niin edustaa opetushallituksessa nykyään tätä ennakointiyksikköä ja siellä pyritään yhä enemmän myöskin tämmöiseen laadulliseen ennakointiin, ettei vaan kuvata niin kuin historiasta käsin trendejä määrällisellä ennakoinnilla tavallaan. Katsotaan, miten menneisyys puskee tulevaisuutta, vaan pyritään katsomaan epäjatkuvuuksia sieltä myöskin ulos. On tavallaan kolmas funktio. Sitten neljäs on se, jota paljon meillä on myöskin mukana, joka voi olla vähän systemaattisempaa. Ja se on joku toiminnon tai organisaation kehittäminen, jossa voi yhdistää vaikka sitä pehmeätä systeemimetodologiaa, mistä on tiekelle puhuin. Ollaan tehty näitä menetelmäyhdistelmiä muutaman kerran, jossa tätä on viety pidemmälle. Ja siinä on kysymys tavallaan toimintatutkimuksesta, siitä, että kehitetään toimintaa. Ja silloin tuodaan niin kuin se porukka mukaan, se intressiryhmä, johon se kuuluu, ja otetaan sen sidosryhmiä mukaan, ja se kehitetään toimintaa. Luodaan sitä vaihtoehtojen kautta, tai viedään pidemmälle myöskin päätöksiin, jotka voi sitten iteroitua kierrokselta, että siihen tulee vähän barometrityyppisiä piirteitä. Joo, meillä on koulutettu. Ja meillä on julkaisukin niin, olemassa. Sieltä Metodiksin. Metodiksin sivuilta julkaisusta, kansalaisfoorumin tulevaisuuksista.
No siitä on pitkän aikaa käytetty ja nyt vähän lisääntyvästi pyritty määrittelemäänkin niin tämmöistä pedagogista delppoita, jossa nähdään, että argumentaatio ja sen tyyppinen tapa käsitellä asioita, jossa voi olla dramaturgiaa ja roolituksia ja muita, niin sopii hyvin kasvatustilanteisiin ja koulutilanteisiin. Ja se ei estä niin olemasta autenttinen tai viemästä sitä niin siihen, että se on myöskin niin todellista osallistumista, osallistuvaa toimintaa. Sellainen kokeilu on tehty nyt viimeksi Samu Lahden yhtenäistä koulussa Lappeenrannassa, että oli vetämässä siellä systeemiin, jossa niin kovasti luvattiin, että se mitä siellä kaivettiin esiin, niin se menee myöskin päätöksiin. Joo, oppilaat osallistettiin tutkimaan paperin käyttöä koulussa. Sen tulevaisuuden käyttöä, jolloin sitä kautta löytyy suoria kehittämisehdotuksia, jotka rehtori lupasi sitten viedä päätöksentekoon. Että. Joo. Silloin kun oppilaat ovat itse sitä luomasta, niin se toteutuukin. Niin, kyllä, ja he pääsevät seuraamaan sitten, että onko päässyt vaikuttamaan vaiko eikö. Niin. Että se on just tämä vaikuttamismahdollisuus. Meillähän ilmastotakoumassa on tämmöisiä ratkaisuja laajemminkin sekä niin kuin tavallaan sitten luokan asioista päättämiseen, niin kuin luokkadelfoon ja sitten on kouludelfoon, niin kuin koulun asioista päättämiseen, josta tässä oli kysymys. Tämähän oli kouludelfoon, jossa niin kuin tavallaan oppilaat osallistuivat koulun niin kuin kehittämiseen. Ja ideoimalla etsimällä näitä ratkaisuja. Sitten on kuntadelfoi, joka on niin lukiotasolla. Meillä on Oulun lukioiden kanssa keskusteltu näistä ratkaisuista, oppilaat ja osallistus tavallaan siihen, tutkimaan sitä kunnan tulevaisuutta jollakin tavalla ja osallistaa siihen kunnassa toimivat niin kuin päättäjät ja sitten ehkä yrityksiä ja muita, jolloin saataisiin tavallaan sitä kautta niin kuin vahvempaa. Myös vertailuaineistoa muihin kuntiin löytyy siihen, että kaikki nämä on tämmöisiä niin kuin, tavallaan niin kuin tämmöisen osallistamisen, Delfo on niin kuin osallistamisen ja oppimisen niin kuin, ympäristö. Mm, kyllä. Mutta sitten tässä on vielä tämä Annin Delfo. No niin, no, sitten on Annin Delfo ja se on musta nyt semmoinen, minkä perään mä laitan kysymysmerkin, koska se ei ole ihan, se ei ole mikään näistä aikaisemmista, mitä mä kuvasin, vaan tässä on joku ihan uusi funktio syntymässä. Mä periaatteessa, mä oon jo miettinyt just tätä funktiota. Tämä funktio on lähinnä mulle henkilökohtaisesti. Mä tahdon ymmärtää mun lastani paremmin. Mutta sitten mä oon myöskin viime aikoina miettinyt varmasti sama asia, mikä tuli sun mieleen, että tästä voisi jollain tavalla työstää tai jatkaa täysin eri ryhmää kuin Third Culture Kids on nämä maahanmuuttajalapset, joilla on periaatteessa hyvin samantyyppinen tilanne. Third Culture Kidshän on semmoinen nuorisolapsiryhmä, jota ruvettiin tutkimaan 1960-luvulla Jenkeissä. Lähinnä ne rupesi tutkimaan missionary, siis lähetysaarnaajien lapsia ja military children. Ja koska mulla itselläni on tämä military background, eli siis mun ex-mieheni oli upseeri ja me kierrättiin maailmaa. Ja mun lapseni yhdysvaltalainen upseeri, laivastoupseeri. Ja Max kuuluu tämmöiseen, että se on kaksi passia ja se on kasvanut parissa kolmessa maassa ja kahden kulttuurin risteyskohdassa. Nyt siis mun ex asuu Jenkeissä, mä asun Helsingissä ja Max asuu Irlannissa. Ja meillä on ollut kommunikaatio-ongelmia Maxin kanssa, että me ollaan jouduttu pysähtyä ja keskustelemaan Maxin kanssa, että miltä siitä tuntuu ja mihin se kuuluu ja miksei se taho jäädä Suomeen ja kaikkea tämmöistä. Ja sitten kun mä oon jutellut paljon muiden samanikäisten, maksun 22, ja nuorten kanssa, maksin ystävien ja International School Helsingissä ja netissä mun tyttöystävien lapsien kanssa, niillä on kaikilla samantyyppinen background. Että heillä on hyvässä kuin kaksi passia, jossa kummassakaan maassa ei ole koskaan käynyt. Ja niiden käsitys siitä, miten heidän elämänsä tulee rakentumaan, on siis mulle hyvin outo. Ja mä tahdoin ruveta ymmärtämään sitä vähän enemmän. Eli siis mun paneelini ja asiantuntijamatriisini
asiantuntijoita on nämä Third Culture Kids itse? Se on ennen kaikkea asianosaisuus. Asianosaisuus. Asiantuntijoita, en mä nyt tiedä, voi yrittää lähettää kyselyä tai jotain muuta sellaisille ihmisille, jotka on julkaissut asiasta jotain. Mutta mä oon lähinnä ajatellut siis koko ajan, että mä yritän lähettää sen mahdollisimman monelle. Että mä en puhu 15, vaan mä puhun 25, 30, 40, 50, kaikki, jotka suostuu vastaamaan. Ja sitä kautta saada jotain informaatiota. Eli tämä on tämmöinen puhtaasti persoonallinen, henkilökohtainen. Ja samalla yritän ymmärtää, mitä siis tutkimukseen on tapahtunut. Koska silloin, kun mä rupesin tutkijaksi tai tutkin, opiskelin teatteritiedettä, taidehistoriaa, historiaa. Mulla on arvosanoja asteen, monitekemässä väitöskirja Lontoossa. Sitten mä menin naimisiin ja väitöskirja jäi siihen. Niin silloin ei ollut tietokoneita. Ja sitten mä osaan käyttää iPadia, mä osaan käyttää puhelinta, mä osaan käyttää Googlea, mä löydän informaatiota mistä tahansa. Mutta tämmöiset peruskäsitteelliset, miten sä saat sen jonkun toimimaan masinassa. Nyt mä oon tehnyt listaa, mihin mä täytyy, miten mä saan itseni oppimaan, että miten sä siirrät jotain sivulla. Mulla kesti aika kauan ennen kuin mä tajusin, että miten sä saat tästä tietokoneesta sen at-merkin pois. Tai siis yleensä siihen, niin kun siihen piti pistää se alt. Joo, mutta siis mä oon niin kuin sillä tasolla. Joo, mutta tässä on se jännä puoli, että sä haluat ymmärtää heitä paremmin, mutta he ei välttämättä itsekään ymmärrä itseään. Ihan kaikilta osia. Ja tää tavallaan nämä kysymykset, jotka sä teet heille, niin he tavallaan niiden kautta joutuu ehkä syvemmin niin kuin miettimään sitä, että kuka mä oikeasti olen ja mikä mun identiteettini on. Eli todennäköisesti he tähän vastatessa lähtee niin kuin käymään läpi tämmöistä prosessia. Eli sitä prosessia, mitä sä oot niin kuin Maxin kanssa käynyt yhdessä läpi, niin nyt tavallaan tämän kautta niin kuin sä käyt muidenkin kissien kanssa läpi sitä prosessia. Ja he ei välttämättä niin kuin ymmärrä käsitteitäkään, että ei ainakaan kaikki tiedä, että mitä se tarkoittaa, että on lojali johonkin, tai mikä se lojaliteetti on, tai mikä on kulttuurinen identiteetti. Että he ei välttämättä niin sitä ymmärrä, ja silloin tulee kysymys, että kuinka paljon sun pitäisi antaa heille tavallaan niin kuin ehkä jotain niin kuin rautalankaa sen ymmärtämiseen, että se pääsi niin kuin vähän niin kuin tutkimaan itseään tässä tutkimuksessa niin kuin syvemmin. Lojaliteetissa mä sain just vähän aikaa sitten siis semmoista palautetta. Mulla on semmoinen mielikuva, että nuori herra on Malesiasta. Ja hänen lojaliteettinsa loppui tässä siihen, kun hänen piti mennä Malesian armeijan 8 vuodeksi. Sillä on passi, hänen vanhempinsa on malesialaisia, mutta eihän kovin monta päivää elämässänsä siellä on ollut. Ja mä luulisin, että joillakin tämmöisillä valtioilla, joilla on pitkä. Hän se tulee näkyviin tämmöisissä yksittäisissä niin kuin konkreettisissa tilanteissa, kun pitäisi mennä armeijaan, mutta ei menekään. Mutta jos häneltä kysytään, että millainen se hänen lojaliteettinsa on, niin osaisiko hän sen sulle kertoa? Mä luulen, että osittain lojaliteetissa tärkeimpiä on niiden nuorten kanssa, jonka mä oon keskustellut, on siis etnisyys, uskonto, politiikka. Hyvin paljon Yhdysvalloissa asuvia juutalaisia, joilla on Yhdysvaltain lisäksi Israelin passi, ne on hyvin lojaaleja Israelille. Ja ne menee sinne armeijaan. Ja mun poikani lojaliteetti Suomella, että hän kävi Suomen armeijan. Ei se kyllä suomea puhu, mutta muut puhuu englantia. näin se menee, joo, mutta mä en tiedä, me ei hirveän pitkään tätä taustaa varmaan voida tässä käsitellä, mutta kun katsoo tätä etusivuja, tätä paneeliä, niin jos haluaisi antaa heille niin vähän työkaluja sen tavallaan näiden asioiden niin pohtimiseen ja käsittelyyn, niin tässä on sekä materiaalipuolelle voi tuoda jotakin, mikä voisi olla semmoista, täytyy miettiä, että se on sillä tasolla, että he kykenevät niin sen vastaan.
Ja vastaavasti sitten tiedotteiden osalta, että se ei voi olla hyvin pitkälle menemään väitöskirjatason tekstiä, jota heille, jos on tällaisia tavallisia third culture kitsejä, että ei pysty sitä lukemaan eikä ymmärrä sitä, että he pitäisi olla sellaista, niin kuin, jonka he voisivat niin vastaanottaa. Ja samoin tuolla tiedoten puolella voidaan pikkusen tarkemmin kertoa niin kuin näistä asioista. Tähän voi tuoda sitä tietoa tähän etusivulle, joka sitten auttaa, niin kuin, ei ehkä niinkään ohjaa vastaamaan, vaan auttaa niin kuin ymmärtämään näitä asioita sillä tavalla, että ne tietoisemmin vastaa, pystyy tuottamaan parempia niin kuin kuvauksen kuin omasta tuntemuksesta. Eli mä voin pistää linkkejä niihin artikkeleihin. Ja... Kyllä, ja ihan artikkelejakin vaikka, jos haluat. Että kaikki tämä videoitakin voi liittää tänne näin. Että... Videoihin mä en ole törmännyt. Joo, ja koska nuoret nykyään aika pitkälle niin kuin YouTuben kautta, niillä saattaa olla omia kanavoja, ja nämä tubettajat on tosi kovia, että saattaa tässä joukossa olla semmoisia tubettajia, jotka niin kuin itsekin kertoo näistä asioista. Että kannattaisi ehkä niin kuin miettiä, että mitä haluat ehkä heille, miten sä haluat heitä auttaa ymmärtämään paremmin sitä heitä itseään. Se voisi olla tämä etusivu, ja tässähän nyt on, tänne on jäänyt tämä lyhyt orientaatio, kun meille tätä tehtiin, niin tähän täytyy nyt sitten muuttaa tämä lyhyt orientaatio. Tähän voi saada joku kuvauksen itse tästä kyselystä. Eikö vaan? Jos me leikkaan nyt Suomeen taas suoraan, niin eihän nämä niin pakolaislapsiin välttämättä se ei ole samoja tapauksia. Ei, ja ne on täysin, siis täysin eri asia. Joo. Siis pakolaislapset, niillä on... Osittain samoja ongelmia, ihan varmasti identiteettiongelmia ja kotiongelmia, mutta niillä on siihen päälle semmoinen jäävuoren kokoinen muu ongelma, joka on siis mielettömän komplisoitu. Joo, mutta kyllä niin kuin tuossa sellaisia osia voisi ottaa, jos mietit arabian kieli, kurdi, mikä niitä kieliä on niin paljon, mutta että tavallaan tästä voisi jalostaa myös heille sopivaan. Kyllä. Joo, kyllä. Mm. Koska heillä on tämän, niiden ihmisten, jotka mä tunnen, nämä on kaikki, ei mitenkään varakkaita, mutta ne on ollut semmoisesta keskiluokan matkustavista, perheistä tai semmoisia, jotka on tavannut jossain. Mulla on ystäviä Italiassa, jotka on nyt muuttamassa takaisin Suomeen. Suomalainen äiti, italialainen isä, asunut Italiassa Napolissa lähes koko elämänsä. Ja nyt he tahtoo kasvattaa seuraavan sukupolven Suomessa, koska Napolissa on niin paljon ongelmia. Mutta ne on kaikki semmoisia, joilla ei ole tätä traumaa. Ollenkaan siitä. No niin. Joo, siinä ehkä tavallaan niin kun, pääsee helpommin kiinni identiteettikysymyksiin, kun ei ole tämmöistä niin kun, siis kehystä ympärillä. Trauma, koska niin... siihen mulla ei ole tämmöiseen tutkimukseen, mun täytyy opiskella ihan kokonaan uusi ala, koska se on... Tai sitten joku muu voi tehdä sen. Joo, voihan se niin kuin muutettavat muuttaa ja lähteä niin kuin uudella kohderyhmällä katsomaan ja purkamaan ja katsomaan, mitä se tulee. Sitten taas vetää useamman Delphoi-kierroksen, niin jolloin sitten pääsee koko ajan syventämään tai laajentamaan, sitten alkaa löytyä jotain mielenkiintoista. Että tämähän voi olla myös tämmöinen induktiivinen lähestymistä vähän tähän tutkimukseen. Että ei tarvitse ensin tietää ja pystyä tekemään kysymyksiä, vaan pitää löytää joku paikka, mistä lähtee liikkeelle. Sitten kun rupeaa saamaan vastauksia, sitten oppii löytämään niitä kysymyksiä. Mä luulen, että joku tämmöinen maahanmuuttajalasten kohdalla, nuorten kohdalla, voisi auttaa sitä kotouttamista. Että jos pystyisi yhdistämään heidän kokemuksensa, mitä he tuntee tällä hetkellä, ja sitten kaikki ne ottaen huomioon. Mutta mulla ei ole mitään minkään sortin. Mä voin intuitiivisesti ajatella, miltä niistä mahdollisesti voi tuntua. Joo, mutta tämä niinku yhtenä kysymyksenä, mikä tuli tässä esiin, lähdetään nyt katsomaan sitten tätä itse kyselyä. Täältä nyt löytyy näitä mun vastauksia. Tähän nyt ei päässyt suoraan kommentoimaan. Siinä se johdanto. Tässä on tämä johdanto, ja tämä johdanto nyt varmaan pitäisi olla sitten niinku introductioneksi. Niin. Että täytyy katsoa, että kaikki on sitten englanninkielellä. Nämä, että ne on niin kuin ymmärrettäviä. Että tämmöisiä pieniä niin kuin korjauksia tässä, jota ei huomattu täytyy tehdä. Ja mä en tiedä, onko tuohon tekstiin sitten kommentteja, mutta täältä varmaan löytyy täältä.
täältä nyt tässä on tämä, täältä nyt näkyy mun vastaukseni, mutta eipä tuolla nyt niin väliä ole, kun mä oon vähän ne heittänyt vaan ja kommentoinut, mutta tässä nyt näkyy tämä kysely ja tässä on vastauksia ja tuota, niin täältä nyt näkyy sitten kaikkien teidän vastaukset, jotka olette ollut vastaamassa, niin kyllä täällä aika moni on käynyt vastaamassa, täältä löytyy nyt sitten, että mitkä tässä niin kuin vaikuttaa. Mutta tämähän nyt ei ole, niin kuin, nämä on varmaan heittoa, että tämä ei ole, niin kuin, tuota, niin, on, mutta tuota, niin tässä nyt tulee sitten näitä kommentteja. Ja tuota, niin, aloitetaan täältä alaa, niin, tuota, niin katsotaan toi mun sitten viimeiseksi. Täällä on ootko sä kerennyt katsoa näitä kommentteja? Tässä. Mulla meni eilinen puhelimessa. Joo, mutta mä luulen, että osaan tänäänkin vastannut tuota, niin että tässä on kommentti kirjoitettu 1. helmikuuta 1848, että tuota, niin tänä aamuna näitä on kirjoiteltu. Itse olen vasta aloittamassa kyselyn rakentamista, miettinyt sitä, kuinka paljon ilmiötä kannattaa voi avata kysymyksiä väittämässä, jotta ei liiaksi ohjaavuutiedon ajattelu. Eli tämä ohjaavuus, pylvät nousee nätisti, inspiroiva kysymys, se on positiivista, johdanto in English, eli tämä viittaa sinne aikaisempaan, joo, että pitää kääntää, ja se voisi olla paneelin etusivulla. Ja tuoda muutama, eli tästä on juuri se, mistä keskusteltiin tuossa jo aikaisemmin. Nyt kun johdanto on kysely etusivulla, voi paneelista suoraan kysyä, että ne voi tietysti vaihtaa, valita, joo, että haluaa kutsua etusivulla tai kysely, mutta tässä sun tilanteessa siellä on sinne tuo materiaali, niin voi olla, että kannattaa ehkä tuota, niin kutsua sinne etusivulle. Ja sitten, että voisiko jotenkin ohjata kommentoimaan, eli sinne selitekenttään. Joo. Voi niin kuin sitä kirjoittaa, että kommentit kenttään tai jotenkin niin, että saataisiin niitä kommentteja aikaiseksi. Ja sitten täällä on tuota, niin auttaisiko se fokusoimaan, priorisoimaan, että vastaaja voisi valita vain 3 vaihtoehtoa. Ehkä se synnyttäisi enemmän tarvetta kommentoinnille. Ja tämä on muuten sama, joka mulla on kanssa sama kommentti, että tuota, kaikissa näissä kysymyksissä 5 vaihtoehtoa on mun mielestä liian paljon. Et siinä meille tulee, melkein kaikki vaihtoehdot tulee valittua, että tuota, niin ne jotka merkitykselle sitten joutuu miettimään, että onko joku vielä merkityksen, mulla on vasta 4 ruksia, että se 3 ruksia voisi olla hyvä, silloin joutuu oikeasti tekemään valintaa tuota, niin. Ja silloin jonkun tärkeän ehkä joutuu jättämään pois, ja sekin on ihan hyvä, että päättää, että mikä niin kuin ei ole kuitenkaan niin tärkeä kuin 3 tärkeintä, että joutuu sitten perustelemaan itselleen, että miksi jättää sen pois. Ja se varmaan vaikuttaa siihen kommentointiin. Ja tässä on syntymäpaikka ei merkitse, koska se ei ole sama kuin vanhempien koti. Vanhempien koti on voinut olla 15 eri paikassa. Niin se on aika hankala tuota, niin mä itse mietin tätä näin, että voisiko lisätä sen, että mistä sukuni on kotoisin, koska mä luulen, että aika useilla niin kuin kansallisuuksilla se mistä suku on kotoisin, se voi vaikuttaa, että esimerkiksi yksi tämmöinen niin kuin novari, tuota, niin, joka luona oli tässä Marokossa aikaa sitten, joka tuota, niin, suku on Marokosta kotoisin, hän kokee hyvin voimakkaasti marokkolainen, mutta hän on syntynyt tota niin, Aix-en-Provenceissa, Ranskassa. Hänen vanhempansa on asunut siellä Ranskassa tuota, ja tuota, niin hän siirtyi Brysseliin, opiskeli Brysselissä, päätyi Suomeen diplomaatiksi, mutta kun hän myöhemmällä iällä halusi sitten lähteä, hän lähti sitten takaisin sinne Marokkoon sukujensa maailmaan. Joo, mutta se on sitten kysymys tietysti, että kumman suku? Isä vai äiti? Niin, no siis sille ei ole ehkä väliä tästä. Se oli sille, hyvin patriarkaalinen vasta. Minä en ottanut kantaa tähän, että tuota, niin, että pitää saada samaa pantia. Minä en ota kantaa siitä, että onko se suku niin kuin miehen puolelta vai äidin puolelta. Se eri ihmisille varmaan vaihtelee, kumpi on merkityksessä vaan. Mutta sillä suvulla voi olla iso merkitys. Mutta tämä on just tämä kysymys, mitkä nämä vaihtoehdot itse asiassa on. Että jää sieltä joku semmoinen vaihtoehto pois, joka sille vastaajalle nuorelle on kuitenkin tärkeä. Ja tämä on niinku se kysymys. Ja tästä syystä tuo lisävaihtoehto, muu, mikä, kerro kommenttikentässä, olisi varmaan aika tärkeä. Tämä on niinku johdattelua siihen. Ja tota niin, sitten tässä oli muitakin asioita, jotka mä jäin miettimään, että miten tämä vaihtoehtona tuli luonto tai ilmasto, tämmöinen planetaarinen tapa lähestyä asiaa, joka olisi niin kuin hyvin moderni tapa tuota, niin nykynuorisolle, jos me mietitään Greetaa esimerkiksi jotakin muuta, että onko se semmoinen asia, että sillä voisi olla jollekulle merkitystä vai ei. Että
tämä tuli esiin. Ja sitten se, että tämä... Joo. Niin no, tuollaisia kommentteja sinulle tähän ekaan kysymykseen. Onko jotain muuta vielä teille mielessä? Nämä vaihtoehdot on aika tärkeitä täällä näin kyllä. Tämä paljon hyvin jakautuu kyllä. Joo. Tässä on maailmankansalaisuus sitten ottaa mukaan. Niin. Se on tämä monikulttuurisuus, mutta se on vähän eri asia vielä. Joo. Onko maailmankansalaisuus sitten? Onko se ekologinen näkökulma syntyy siitä? Joo, se voi olla. Niin, kuuluminen ihmiskuntaan. Kuuluminen ihmiskuntaan. Se on se identiteettillä. Joo. Se tuli ainakin jossakin vastaavuudesta mieleen. Tein nyt Anni vähän muistiinpanoja tässä, niin muistat sitten jo. Tota niin, et, koska se musta tuli siihen kulttuuriin, cultural identity. Niin, tämä on tämä sense of home tässä nyt. Sense of home. Siihen voisi sanoa, että I feel like I'm, my home is the... Let me relay my hat, that's all. Yeah. Missä vaan. Tai koko... Tai where my heart is. Joo, mutta sitten... Niin, tässä tietysti voi niinku miettiä, että onko niinku esimerkiksi work, täällä on joissakin kysymyksissä, on sulla mukana yhtenä vaihtoehtona, voiko se vaikuttaa tällaiseen asiaan, family, my own family, onko se sama kuin personal relationships? On. Mutta tuota, niin, mut sitä voi miettiä, me ei nyt tässä keretä niitä miettimään pidemmälle, että tuota, niin katsoa tuota aikaa, niin, tuota, niin voidaan katsoa näin osaan tästä niin läpi. Sitten on tämä näin, tämä home in the future, että tässä on niin kuin, I have established a home of my own when I'm 40 years old. Tässä nyt ei kysytä mitään vuosilukua, vaan lähdetään siitä, että vastaan niin kuin mielikuvittelee niin kuin itsensä 40-vuotiaaksi ja lähtee siltä puolelta vastaamaan. Ja tässä nyt koevastaukset menee tuonne oikeaan ylänurkkaan enemmän tai vähemmän. Ehkä tässä on kaksi, jotka on vähän niin kuin tuolla vasemmassa, eli tässä kysytään, että vaatiikohan vähän vastausneuvonta, että pitäisikö paremmin vielä neuvoa vastaamaan, että osaa vastata. Ja sitten tästä iän vaikutusvastauksen, onko sillä merkitystä, että kuinka vanha on itse. Melkein perillä 40 vuoden päästä. Tästä taisi tulla sellainen ajatusvirhe, että kysymys ihan koski, että 40-vuotiaana niin. Eikä 40 vuoden päästä. Joo, ja tästä syystä ehkä tuota, niin, miten tämä kysymys muotoilua, tuota, niin, että onko tämä liian epäselvä, when I am 40 years old. Että sitä kannattaa miettiä, jos kerran koevastaajat on niin kuin, ehkä niin kuin nopeasti lukenut sen väärin, niin sitä voi miettiä, että onko se riittävän selkeä ja kannattaakin. Ja mä pikkusen jäin miettimään sitä, että erotteleeko tämä vastaaja riittävästi. Niin, tämä on mun vastaukseni. Mutta sitten mä rupesin miettimään, että ehkä ei, että mehän ei olla tällaisia third culture kidsejä varmaan me, jotka ollaan tässä vastannut, että meille tämä on aika selveä tämä nurkka, mutta sitten kun tuleekin kai, niin kun onkin porukat vähän erilaisia, niin ehkäpä heillä se onkin täällä näin, että ei he halukaan koskaan niin kun, olla jossakin paikassa. Heillä haluaa ehkä villiä ja vapaana arvot muut, mutta perhe koskee yksilöllisiksi hetkellisiksi, että arvot saattaa tässä niin näkyä vahvasti myös, ja se näkyy varmaan heidän kommenteissaan myös, että tämä voi itse asiassa ollakin aika hyvä kysymys tämä näin. Mä luulen, että ennen kaikkea tämmöisessä tulevaisuuden maailmassa, jossa yhä enemmän ihmiset liikkuu ja nuoret liikkuu, ja nuoret on liikkunut koko elämänsä, ei semmoisia niin kuin minä, joka istui kotona, kävi collegen ulkomailla, mutta kuitenkin pääosa nuoruudestaan vieti yhdessä paikassa. Joo. Kahdessa asunnossa. Vaan nämä on semmoisia nuoria ihmisiä, jotka on liikkunut koko elämänsä. Niille se käsitys, että sä asut 40, 60, 80-vuotiaana samassa paikassa, kun sä asut nuorena, on täysin käsittämätön. Mutta sehän on ihan hyvä kysymys toi koska se pistää niinku miettimään, niin se niinku jakaa varmaan porukoita sit myös.
Ja et musta se on hyvin onnistunut. Sitten on tämä, jossa tätä seuraavaa syvennetään, että pick up five most relevant statements describing home when I am 40 years old. Tässä on taas when I am 40 years old, eli 40-vuotiaana, ja mitkä vaikuttaa. Ja tässä on taas tämä five, vaikka se voisi olla three, ehkä parempi. Ja täältä nyt löytyy näitä mitkä vaikuttaa niin ja kommentteja täällä samaa mieltä edellisten kanssa viisi tosi paljon. Kyllähän tässä panee funderaamaan, voisi käyttää myös toista kysymystyyppiä, jossa verrataan nykyhetkeä ja tulevaa hetkeä toisiinsa samassa kysymyksessä. Siinä on ne vaihtoehdot olemassa, mutta toisaalta tässä on tämä välissä tämä yksi kysymys, joka tavallaan niin kuin ehkä niin kuin pistää niin kuin miettimään sitä, että onko mä perustanut kodin silloin vai enkö ole. Ja se saattaa vaikuttaa tähän, miten tähän vastaa tähän kakkoseen. Ja tässä nyt yksi kommentoija miettii kysymysten yhdistämistä 2D- ja monivalintakysymykseksi, jolloin voisi olla sarakkeena 2030 ja 2040. Mä en tiedä, onko se helpompi nuoremmin niin kuin miettiä sitä, että kun mä oon 40, millainen maailma silloin on, vai onko se helpompi miettiä, että millainen maailma on 2040. Sitä varmaan kannattaa pohtia. Ja sitten tässä on, niin kun, mä itse heitin siihen, että oma perhe ja lapset, olisiko heillä merkitys harrastuksilla, kun täällä nyt oli tämä keks, niin täällä on tämä work nyt täällä näin. Tässä nyt näitä vaihtoehtoja, niin näissä pitäisi olla samat vaihtoehdot, ainakin niissä, missä kysytään sitä nykytilaa ja sitten kysytään sitä 40-vuotiaana tilannetta. Nyt pitää olla samat vaihtoehdot, koska sitten sä pystyt vertaamaan niitä tuloksia, kun saat tuloksia. Sä pystyt laittamaan ne rinnakkain näkemään, että miten ne vastaukset poikkeaa toisistaan. Että jos ne on eri vaihtoehdot, sä et pysty vertaamaan. Mun mielestä ne on aika paljon samat vaihtoehdot. No tässä on evolving sense of home, ja jos me mennään sinne ykköseen takaisin, niin huomaatte, että siellä ei ole tätä work-vaihtoehtoa esimerkiksi. Täällä on eri vaihtoehdot. Se work on jäänyt sieltä pois. Tässä on something else on eri. Että nämä pitäisi olla sitten samat ne kaikki vaihtoehdot näissä koska sitten et niitä pystyy vertailemaan, muuten ei pysty vertailemaan. Että se täytyy tsekata, ja nämä vaihtoehdot voisi tietysti olla myös näissä muissa kysymyksissä samat ei ainoastaan tässä. Silloin voi myös verrata esimerkiksi, miten sitä lojaliteetti, mitkä asiat vaikuttaa siihen eri tavalla kuin esimerkiksi tähän kulttuuriseen identiteettiin. Jos ne on samat vaihtoehdot, jos ne samat vaihtoehdot, niin sä et voi verrata. Sitten on seuraava kysymys, ja tässä nyt sulla on joissakin pick five ja jossakin pick up five. Niin ne kannattaa miettiä, että ne on samalla tavalla. Ja tästä tulee taas at this point 2020. Niin kuin meiltä löytyy religion, ja meillä kellään on ollut kovin vahvaa ainakaan. Kukaan ei ole sitä kliksannut, kertoneeko jotakin. Mutta joo, tässä on just tämä, että joutuu valitsemaan viisi, niin tässä ennen ajattelin, mitä jättäisin pois, kun mitä valitsisin. Eli tämä ehdottomasti kannattaa vaihtaa kolmeen, kannattaa ehdottomasti tipattaa. Hyvä logiikka ja panee miettimään. Hyvä kysymys. Paljon valittavaa kuin viisi, tämä on sama. Pitäisikö tuolla olla sosiaaliset suhteet? Niillä on varmasti merkitys identiteetille myös kulttuuriselle, keihin siis haluaa samaistua. Tämä on hyvä kysymys, tämä social relations tai relationships. Jos tämä kohderyhmä on semmoisia nuoria ihmisiä, 15-30, niin käsite sosiaaliset suhteet, se voi olla vähän ongelmallinen, kun jokaisessa on lähellä kavereita tai ystäviä. Niin, sitten kannattaisi ehkä käyttää käsite friends. Joo, friends tai family, friends, että mitkä niitä on? Eikä se englanniksi kuitenkin aika ymmärrettävä. Onko mulla on toi vähän heikko toi? Mä mietin, koska mä luulen, että tällä hetkellä mun lapselleni, joka on mulle lähinnä, miltä mä kysyn, niin ystävät, social relationships, on paljon tärkeämpi perhe. Ja näin mä oon ymmärtänyt, että siis muiltakin, että siis nämä ystävät, sen hetkiset partnerit, ei välttämättäkään, mutta siis
On tärkeimpiä. Ja, mutta silloin ehkä personal relationships niin kun voisi jakaa kahteen eri vaihtoehtoon. Toinen voisi olla family ja toinen voisi olla friends. Esimerkiksi. Ja koska ne on aika erilaisia sitten kuitenkin ehkä, että se voisi erotella, että sitä voi miettiä. Ja sitten laitoin tänne, että onkohan vastaajille kulttuurinen identiteetti selvä käsite. Että vaarana on, että ymmärtävät eri vastaajat, panelistit, nuoret ymmärtää eri tavoin, mitä tarkoitetaan kulttuurisella identiteetillä, varsinkin jos tulee itse eri kulttuurista. Että pitäisikö selitteessä avata käsitettä enemmän ja ehkä linkien kautta ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Tämä voi tehdä toki siellä niin kuin ensimmäisellä sivulla jo antaa siitä tietoa, mutta se voi myös niin kuin tuoda tähän niin kuin linkien kautta tai kertomusten kautta. Yksi minuutti. Joo, sen jälkeen tuot tulee mun sisään. Selvä. Okei, katsotaan sitten seuraava. Ja tämä on nyt sitten tämä taas tämä seuraava. Tämä on varmaan aika sama. Tässä on nyt tämä true cultural identity. I found my true cultural identity. Tämä true-sana oli se, mikä oli mulle ongelma, että mitä se tarkoittaa. Periaatteessa. Kiinnostava kysymystyyppi, niin kuin tuossa. Tai mietittiin, löytyykö tutkimustietoa. Ja joku on tykännyt sitä truusta hyvänä täsmenteenä. Ihan hyvä. Et vähän erilaisia kommentteja, seura tekee näistä ratkaisuja, sä löydät nämä kommentit täältä kyllä. Ja tässä sitten tämä taas Pika 5 Most Relevant Aspects, tässä taas 3 olisi se varmaan se parempi. Tämä kansallinen vahva identiteetti on kadonnut, niin tämä on aika varmaan hyvä. Sulla on aika monta tähän kansalliseen identiteettiin liittyvää kysymystä täällä, että sitä, niitä muita identiteetin niin kun lähtökohtia täytyy miettiä. Sitten on talojaliteetti käsitteenä, se on vähän, kun voi olla vaikea näille nuorille vastata, että sitäkin pitäisi miettiä. Ja täällä on taas nämä vaihtoehdot, kannattaa niin kun katsoa samoiksi. Elikkä tämä, ja sitten mä laitoin vielä itse tähän, että mä viimeiseksi kysymyksiksi kuitenkin vielä laittaisin avoimen kysymyksen, jossa voi vapaasti pohdiskella tai antaa palautetta kyselystä. Et mä luulen, että nämä nuoret, jos he tämän kyselyn perusteella oppii tuntemaan itsensä paremmin, niin he haluaa ehkä pikkusen niin kuin analysoida tai haluaa purkaa sulle, kertoa vähän lisää itsestään tai jotakin, niin siihen täytyy antaa mahdollisuus. Mulla oli yksi kysymys. Siinä alussa niissä kysymys, osui niissä viimeisiä kysymyksiä, niin siellä oli semmoinen, että voi kertoa itsestään, koska suurin osa näistä varmasti on aika semmoisia, että mä en tunne niitä, niillä ei ole mitään identiteettiä tämän, siis. Niin voisiko siihen alkuun pistää sen kyselykaavakkeen, oliko mies näinen? Voihan siinä, joo. Se on varmaan se funktio, joka on miettävä vähän, että se on tämmöinen vertaisverkosto, joka reflektoi, niin sitten se on. Sehän synnyttää semmoista kohtaamisen tarvetta sitten. Joo, mutta heti sitten kiinni ja ensi viikolla saadaan tämä valmiiksi. Niin. Yritetään parhaan. Ei yritetä, vaan tehdään. Tuo jo miettiä. Haluatko vielä tiukemmin aikataan? Tallennuksen huikkaan, että sovittiin Tuomin kanssa tuolla chatissa, jolloin ensi keskiviikkona. Siitä palaveri, mutta sitten meillä on meidän sun kanssa ehditty puhua pitemmälle, että meidän pitää tämmöinen. Joo, varmaan. Mulla tihtas kone, hei, jos näistä. Tähän olikin mielenkiintoinen. Tätä ei ole koskaan aikaisemmin tapahtunut. Minkälainen ensi viikko sulla? Mulla oikeastaan, keskiviikko. Ok, meillä on torstaina kehittämispäivä. Siihenhän mitä vien mennessäni. Mutta Tuomen kanssa keskiviikkona voisi siihen vaikka peräkkäin kokeilla sopimuksella iltapäivällä tai aamupäivällä. Mikä vaan nytkään. Mä ehdotan sitten muuta kanssa, jos se on sopiva. Silloin me saadaan kaikki eteenpäin ja kouluissakin edetään. Torstaina tämän huomasin tuolla Facebookissa ja sitten periaatteessa mä olen siis sairauslomalla. Sitten